Hiljainen etu on podcast valmentamisesta, oppimisesta, suorituskykystä. Niistä tekijöistä, joita ei aina näe, mutta jotka ratkaisevat kaiken. Jaksoissa pureudutaan siihen, miten pelaajat oikeasti kehittyvät, miten havainnointi ohjaa päätöksiä, miten ympäristö muokkaa oppimista ja miksi perinteinen harjoittelu ei aina toimi. Tämä ei ole podcast valmiista vastauksista. Tämä on podcast kysymyksistä, jotka muuttavat tapaasi nähdä peli, valmennus ja kehittyminen. Ja kenties elämä. Eli tänään pohdiskellaan valmennusta ja oppimista Elina Raadikin kanssa. Elina on huippuvalmentaja lentopallossa ja pelaajana edustanut Suomen maajoukkuetta, pelannut ulkomailla, voittanut Suomen mestaruuden. Valmentajana nostanut Puijovollon mestaruusliigaan ja tietysti paljon muutakin osaat ja olet, mutta voisit esitellä itseäsi ja mitä teet? Joo, kiitos. Mä olen tosiaan Elina Raadik, mutta pelaajana tunnettiin Elina Salomäki nimellä. Ja heti kärkeen täytyy sanoa, että pelaajana en ole Suomen mestari ollut. Olen vaan pronssimitalisti, mutta valmennuksessa kyllä löytyy Junnu puolelta myös kultamitaleja. Mä olen tällä hetkellä Helsinki Volleyball Academyn valmentaja, eli mä oon työnantaja Suomen lentopalloliitto Mäkelärinteen lukio, eli sieltä Urhean kautta on sitten meidän koti siellä Märskyssä ja Urhealla, ja sitten Pumavolley Helsinki on se kolmas siinä, ja meidän joukkue on siis pääsääntöisesti näitä Mäkelärinteen lukion pelaajia, juniorivaajoukkueen pelaajia, me pelataan ykkössarjaa Pumavolleyn nimellä. Okei, ja miten, jos me lähdetään sieltä sun urheilijauran kautta vähän tutustumaan suhun ja sun osaamiseen, niin kerro lyhyesti, miten päädyit niin lentopalloon ja mitä siellä lentopallossa sitten uran aikana tapahtui? No lentopalloon on lähdetty varmaankin isoveljen perässä, on pyöritty halleilla jo 5-vuotiaana ja sitä kautta on lajiin lähdetty. Mulla on kylläkin isäkin ollut valmentaja, että sillä tavalla varmaan se laji on ollut perheessä jo tosi kauan. Mun ura on hyvin erilainen, mikä on tämmöinen, mikä ei ehkä ole se sellainen normaali polku. Mä oon pari otteeseen jopa lopettanut myös siinä junnusarjojen jälkeen, lukion jälkeen olen lähtenyt matkustelemaan ja vähän näkemään maailmaa ja etsimään itseänikin. Ja sieltä kautta sitten mä oon kauhean Karhussa pelannut junnuvuodet ja sitten sen pienen tauon jälkeen vähän puolivahingossa päätynyt Amerikan yliopistosarjaa pelaamaan siellä ykkösdivaria Louisianassa ja siellä viettänyt sen 4 vuotta pelaajana. Toki silloinkin jo valmensin, mutta 4 vuottahan siellä se peliaika on. Ja siinä sen jälkeen tuli vielä uusi tauko, että mä päädyin jäämään 8 vuodeksi vielä valmentaa sitä samaa jengiä, missä mä olin itse pelannut. Että valmentaminen oli silloin jo tosi tärkeä juttu ja olin sitä jo paljon tehnyt. Mutta sitten sen 2 vuoden jälkeen oli pakko ruveta miettimään, että hei, haluanko mä vielä pelata? Nyt on korkea aika, että tietenkin iänkin takia se on rajallista, mitä voi pelaajaura olla. Ja sitten mulle tuli Suomesta kyselyitä, että olenko vielä pelaamassa ja tulisinko takaisin kotiin liigajengiin ja siitä se sitten ajatus, vaikea päätös tuli tehdä. Oli tosi vaikea jättää se valmennusura tauolle ja myös se, että lähteä sieltä Amerikasta, missä mä olin 6 vuotta jo asunut. Mutta silloin mä tulin Suomeen, päädyin menemään sitten Hämeenlinnaan. Siinä vuonna oltiin Vanaja Racing Club, mutta viimeisimpänä heidän nimi oli Hämeenlinnan lentopallokerho. Ja ura alkoi uudestaan vähän niin kuin. Ja mä pelasin Suomessa yhteensä 4 kautta. 4. kauden jälkeen sain ensimmäisen mahdollisuuden päästä maajoukkuerinkiin naisissa ja mä olin silloin jo lähempänä 30. Että mä olin niin kuin, voiko sanoa, että todella vanha pelaaja, että päästä tuommoiseen mahdollisuuteen, mutta pääsin ja olikohan meitä 35 sillä listalla ja kaikki pääsi leireille ja sieltä sitten pikkuhiljaa pääsin jopa joukkueeseen asti ja sitä kautta tie vei sitten Saksaan esi-2 Bundesliigaan ja sitten seuraava kausi ykköseen
Ja se oli kyllä itselle oli maajoukkue ja Saksassa pelaaminen, sen jälkeen vielä Espanjassakin, niin oli kyllä sellaisia saavutuksia, mitä itse en ikinä olisi uskonut, varsinkaan nuorempana, että on edes mahdollista. Oli aika paljonkin kuullut ja sitä varmaan uskoteltukin, että jos sä et ole junnumaajoukkuepelaaja, niin susta ei voi tulla hyvä, jos liigapelaajaa, niin. Et vähän erilainen tie sinne omalle huipulle, mutta se on ehkä tehnyt musta myös tällaisen valmentajan, mitä mä nykypäivänä olen, että on tosi kiitollinen siitä, että se tie ei ollut niin helppo, eihän se toki ikinä ole, mutta että oli vähän vielä erilaisia haasteita matkassa. Joo, mun mielestä tosi mielenkiintoista, koska sitä puhutaan aina, että nuorena tunnistetaan lahjakkuudet ja sieltä se lähtee. Ja sitten kuitenkin on siis aikaisemminkin näissä mun podcasteissa puhuttu siitä, että läheskään kaikkia pelaajia ei tunneta siellä nuorena sinne maajoukkueudelle, vaan paljon myöhemminkin tulee. Ja Ruotsissa muun muassa on tehty sitä, oliko 12 vuotta tutkimusta, oliko jääkiekko vai jalkapallo, en muista tarkkaan, mutta siellä yli 30% tai noin 30% tuli vasta niin 20 ikävuoden jälkeen maajoukkue ja kansainvälisille. Sitä aikaisemmin niitä ei tunnettu. Et tosi mun mielestä hauska, että tämä sun ura tukee nyt tätä tutkimustietoa, mitä mä oon tuonut aikaisemmin. Ja mun mielestä valmentajana nimenomaan myös hyvä miettiä, että aina nähdä pelaajasta just sillä hetkellä vaikka nuorempana, että miten hyvä voi tulla. Joo, ja itse on huomattavasti enemmän tietysti tyttöjen ja naisten puolella valmentanut, mutta koen kyllä, että kyllä se teini-iässä ja se ihmiset kehittyy eri tavalla, elämässä on menossa eri juttuja, niin niillä on niin suuri vaikutus siihen, että koska sä olet parhaimmillaan siellä, lentopallo on ainakin semmoinen laji, että on aika monimutkainen laji, se vaatii paljon myös siellä henkisesti ja taktisesti, että sä oot parhaimmillaan vasta siellä 26 ja ylikin, niin se, että mitä voi tapahtua vielä ennen sitä ja päästään oikeaan ympäristöön ja sille ihmisellekin on se oikea tilanne, on ne sitten kasvupyrähdykset, missä se tulee, tuleeko se aiemmin, tuleeko se myöhemmin, että ne vaikuttaa niin paljon. Ja sitten ihan se, että voi olla vaan erilaisia elämäntilanteitakin, jotka vaikuttaa. Itsellä ainakin vaikutti tosi paljonkin ja myös se, että tavallaan se lukion jälkeen oli vaan niin hukassa, eikä ollut ketään, kuka näyttäisi vähän sitä tietää, että no hei, sulla on tällaiset ja tällaiset vaihtoehdot. Niin mun päätös oli sitten lähteä toiselle puolelle maailmaa vähän näkevää elämää ja lopettaa se lentopallo, koska mä en uskonut, että musta olisi mihinkään. Et kyllähän se on todella tärkeä juttu myös, että siellä nuorella urheilijalla on niitä oikeita ihmisiä, oikeita aikuisia siinä ohjaamassa ja luomassa sitä uskoa. Tai sitten voi helposti käydä niin kuin mullahan olisi voinut tosi helposti käydä niin, että mä en olisi enää koskaan pelannut sen jälkeen. Niin, kyllä. Siellä on myös niin sattumaa mukana, mutta toi on niin poimin sieltä sen, että oikea ympäristö ja oikeat ihmiset, kun on ympärillä, niin silloin kaikki on mahdollista ja myöhemminkin voi niin tapahtua niitä suunnanmuutoksia. Kyllä, ehdottomasti. Elämän niin tasolla, mutta mietin, että urheilijaurana nyt sullakin on ollut eri paikoissa ja eri vaiheissa pelannut tätä ja on varmasti ollut erilaisia valmentajia, niin silloin urheilija-aikana, niin muistatko, että minkälaisia asioita sä arvostat valmentajassa ja onko ne vaikka muuttunut sitten niin iän tai kokemuksen myötä, mitä sä oot arvostanut valmentajassa? No mä ehkä oon jo muutamankin vuoden silleen vähän huumorillakin sanonut, että mä oon oppinut enemmän sitä, että mitä mä en halua tehdä. Toki sen semmoisen huumorin takana on myös sellaisia tosi karuja kokemuksia. Valitettavasti omalla uralla on sattunut enemmän semmoisia ei-hyviä valmentajia, enkä tarkoita pelkästään taidollisia, vaan ihan sitä pelaajien kohtelua, ihmisten kohtelua. Mutta sitten tavallaan ne hyvät, mitä on sattunut matkalle, niillä on ollut ihan tosi merkittävä rooli sitten siinä, että sitä uskoa on tullut ja se ura on jatkunut. Mutta mä oon oppinut tosi paljon monella tapaa, niin niissä hyvissä kuin huonoissakin siitä, että miten tärkeää on se, että se valmentaja on reilu, että se kaikki lähtee siitä, että
pelaajilla on tavallaan sama mahdollisuus olla samalla viivalla. Kaikkia kohdellaan samalla tavalla. Se ei tarkoita sitä, että peliaikaa pitää saada saman verran, vaan se, että sulla on se sama mahdollisuus ansaita sitä peliaikaa. Ja että se on johdonmukaista, että kaikki mitä se valmentaja teiltä haluaa, että urheilijoilta, että sä tiedät mitä se on. Että tämmöinen on niin kuin tosi selkeää ja se on johdonmukaista, että jos valmentaja sanoo jotain, että niin myös tehdään. Se, että sulla kaikki mun mielestä semmoinen turvallisuus ja se luottamuksen rakentaminen pelaajien ja valmentajien välillä, koko joukkueen välillä lähtee siitä, että siellä on sellaista luottamusta, mikä on sitten se pohja sille turvallisuuden tunteelle. Niin se olotila, mikä on, jos sitä ei ole, niin se on aika raskas kausi jo alusta asti, jos sulla on semmoinen fiilis, että okei, tämä ei ole nyt se tilanne, että tämä valmentaja toimii näin ja näin, ja sillä on jo selkeät tämmöiset, vähän niin kuin suosikit joukkueessa, hän on jo päättänyt, että okei, tästä pelaajasta ei ole ehkä kuusikkopelaajaksi, mitä ikinä. Niin suurin elämänoppi, mitä on ollut siihen omankin valmennuksen pohjalle, on se, että sun täytyy tehdä alusta selväksi, että tässä joukkueessa, että kaikki on samalla viivalla, kohdellaan reilusti ja kaikilla on se mahdollisuus sen kauden aikana päästä sinne kuusikkoon tai mitä ikinä se on, mitä tavoitellaan siellä. Joo, eli luottamus ja turvallisuus on tärkeitä ja ne varmaan pitää ansaita. Miten sä urheilijana oot mennyt johonkin uuteen joukkueeseen vaikka, niin miten nopeasti sen luottamuksen voi niin saada? Onko siinä varmaan yksilöllisiä erojakin, miten lähestyy, mutta mitä se sulla esimerkiksi on ollut? No on tosi paljon eroja. Ei ole ikinä mitään selkeää ohjekirjaa tavallaan siihen, että miten se toimii. Se vaikuttaa myös siihen tosi paljon, että mikä on sen urheilijan omakin tausta. Ja että totta kai, jos sä tuut joukkueesta, jossa sulla on ollut tosi turvaton olo, niin varmasti on ne hoksottimet vähän semmoiseen, että vähän jännität sitä, että käykö tässä taas huonosti, tai että itsellä ainakin oli semmoinen, että yrität olla vähän semmoinen hajuton mauton siellä jengissä ja vaan kuulostella ja katsella, että no miten tässä käy, kun olit vaan ollut niin monessa tilanteessa, että ei ollut pidetty sanaa, ei ollut kohdeltu reilusti, oli jopa jotain niin kuin todella ikäviäkin asioita tapahtunut, niin sä yritit olla semmoinen, että sä vähän olet siellä taka-alalla ja seurailet. Mutta uskon, että sitten tavallaan, kun on ollut muutama joku haastavampi tilanne, tai että on vähän jouduttu testaamaan sitä, että no pitääkö tämä valmentaja nyt sadansa, meneekö tämä niin kuin hän sanoi, niin sitten se äkkiä nousee myös sieltä, että hei vitsi, että nythän tämä vaikuttaakin tosi hyvältä. Mutta pelaajien taustat, mihin on totuttu, mitä on ihan se persoonakin, niin tietysti vaikuttaa. Mutta mun mielestä lähtee jo ihan siitä, että jos mä vaikka juttelen pelaajan kanssa, kenet mä haluaisin rekrytoida seuraavalle kaudelle, niin se, että jos luvataan siinä vaiheessa jollekin peliaikaa, varsinkin jos kyse nuorista, niin silloinhan sä oot laittanut jo pelaajat ihan eri asemaan. Jos sä oot toiselle sanonut, että joo, mä näen sut mun kuusikkopelaajana ja susta tulee mun tämmönen ja tämmönen, susta tulee mun tähti, niin silloinhan sä annat jo sen viestin, että tää on vähän sen eri asemassa kuin nämä muut. Että kyllä se lähtee jo eteen, kun ollaan edes siellä hallissa mun mielestä. Joo, ja tässä mun mielestä tosi tärkeänä pointtina valmentajana näen, ja jos niin kuin valmentajat kuuntelee tätä, niin sitä, että se ihmisen tausta, kun se tulee siihen kentälle, vaikka esimerkiksi padel-valmennuksessa, niin ne entiset kokemukset vaikuttaa siihen, ja eihän valmentaja tietysti voi tietää niitä välttämättä, mutta sen pitää kuitenkin tiedostaa, että niillä omilla sanoilla ja puheilla on merkitystä, ja jotain semmoisia vaikutuksia voi olla, mitä ei voi ymmärtää. Eli nyt jos on vaikka kauden mittainen valmennus padelissa ja sitä vaikka viikoittain käydään, niin voisi olla ihan hyvä kuitenkin niin jonkunnäköistä dialogia synnyttää. Että eihän välttämättä ihmiset liikuntaharrastuksessa niin avaudu samalla tavalla kuin jossakin ammattilaisjoukkueessa, että siellä on paljon kanssakäymistä, mutta mun mielestä kaikkien valmentajia kannattaa se niin ymmärtää ja huomioida, että ne kokemukset ja tausta vaikuttaa siihen, ja silloin meidän niin sanoilla ja tekemisillä on niin iso merkitys. Joo, ja sitten mä on useampi pelaaja sattunut itselle vuosien varrella, että saatat huomata niin kuin hyvinkin vahvoja kehollisia reaktioita, että jos heillä on mulla on esimerkiksi ollut pelaaja,
joka on ikävä kyllä tosi nuorena jo, että jos tavallaan teki jotain väärin, ja se ei välttämättä ollut loogisesti väärin, vaan että mikä oli sen valmentajan mielestä väärin, niin hän saattoi ottaa sen pelaajan pois siitä joukkueharjoitteesta ja laittaa hänet jonnekin vaikka seinää vasten yksin tekemään jotain yhtä asiaa tosi pitkäksi aikaa, mikä on niin kuin monella tapaa aika nöyryyttävääkin, niin kun tämä pelaaja tuli mulle, mä en tiennyt mitään tästä taustasta, mutta mä näin semmoisia tosi suuria kehollisia reaktioita, että hän meni ihan semmoiseen, lopetti hengittämisen ihan lukkoon, saattoi sitten aina katsoa mua semmoisena vähän hätäisenä, että mitä nyt tapahtuu. Ja jos ne saattaa olla aika isoja juttuja, joskus vähän pienempiäkin, mutta että jos huomaa tämmöisiä, niin silloin se, että koen, että se on tosi tärkeää ottaa puheeksi turvallisessa tilanteessa, rauhassa kahdestaan, että antaa se mahdollisuus. Aina ei tietysti pelaaja välttämättä halua siitä puhua, ja sekin on ihan ok, mutta että yrittää jollain tavalla sanottaa sitä, että hei, että kaikki on ihan ok, ja se, että tulee niitä, se voi jatkua vielä pidempäänkin, vaikka sulla olisi sillä hetkellä siinä ihan hyvä turvallinen ympäristö sille pelaajalle, mutta että nämä keho ja mieli ei ehkä ihan palaudu heti sellaisista kokemuksista saman tien. Mutta kyllä se näkyy, että niitä on useampi tullut tosiaan itselle, että sä näet, että heillä tulee semmoinen vahva reaktio. Ja se voi olla sulle tosi epäloogisessa tilanteessa, mutta se triggeröi siinä pelaajassa jotain, mikä on ollut sit niin hurjia kokemuksia, mikä tälläkin pelaajalla oli, että en olisi voinut edes kuvitella, että tällä tavalla vielä niin kuin 2000-luvulla voi valmentaja käyttäytyä, mutta ikävä kyllä näitä välillä tulee. Mutta joku semmoinen, että sä pystyt siinä tilanteessa vähän viestimään sitä, että ota rauhassa tai että on ok, että se tulee se reaktio, mutta että hei, miten me voitaisiin tästä päästä niin kuin eteenpäin ja miten mä voisin helpottaa suoloa. Joo, ja tämä valmennushan on kuitenkin valtasuhde, se valmentaja johtaa sitä. Kyllä. Niin siellä on se vastuu myös huomata, ja totta kai sitten jokainen valitsee, että miten ne avautuu ja muuta, että ei se ole niin kuitenkaan mielenterveyshoitoa se valmentaminen, se voi olla henkistä valmennusta ja niin edelleen, mutta tämä on niin hyvä esimerkki. Me palataan vielä tuohon turvallisuuteen myöhemmin. Siirrytään vähän tuonne valmentajapolulle siellä, ja mulla on tämmöinen avauskysymys yleensä valmentajille, että miten sun mielestä ihminen oppii? Kyllä mä sanoisin, että ihminen oppii parhaiten silloin, kun hän saa olla itse aktiivinen osa sitä oppimista. Että se ei riitä, että on vaan sitä tietoa, mitä annetaan. Että täytyy kyllä päästä se pelaaja niin kuin tekemään ja kokeen ja kokeilemaan ja ratkaisee itse niitä tilanteita. Et virheitähän me ei pystytä koskaan poistamaan, eikä me myöskään haluta poistaa. Että kyllä ne virheet on sellaista informaatiota, joka auttaa siihen kehittämiseen. Mutta sitten mennään taas tähän ympäristöön. Että jos me halutaan, että se ihminen on aktiivinen osa sitä oppimista, niin silloin täytyy myös olla se tavallaan turvallinen ympäristö siihen, että pelaaja uskaltaa kokeilla ja uskaltaa harjoitella niitä asioita, mitä sä pyydät, ja antaa se tila siihen, että niitä virheitä tulee, että se on niin kuin ok tavallaan epäonnistua, ja se, että se on yksi osa sitä oppimisprosessia, että sä et voi olla aktiivinen osa sitä, jos sä vaan välttelet virheitä. Joo. Et ehkä tämä on semmoinen, koen, että on varmasti tarvinnut myös kokemusta ja vuosia taakse, että miten sä maltat tavallaan se oman mielesi, että sä et sotkeennu sinne liikaa, että annat sitä tilaa siihen ja et anna liikaa niitä vastauksia myöskään, mutta myös se on vaatinut itsellekin sitä, että miten sä pystyt myös sitten aidosti välittämään sen viestin, että on ok epäonnistua, että on kuitenkin isoja eroja se, että mikä on niin kuin hyvä virhe ja huono virhe. Tätä mä yritän paljon käydä myös läpi pelaajien kanssa, että siinä on sitten se turvallinen ympäristö tehdä tätä aktiivista oppimista. Joo, tämä hyvin samankaltainen vastaus kuin tässä pari edellistä jaksoa on ollut valmentajilla, että tämä kokeileminen ja tekeminen ja että ne virheet on kuitenkin niin oleellinen osa sitä oppimista, ja ne on monesti niin niitä tärkeimpiä vielä. Ja toi on oikeastaan mun mielestä kiva onko se virhe hyvä vai huono, ja sekin on
se on hirveän monimutkainen kysymys loppupeleissä, mutta että joka tapauksessa että ne virheet sallitaan. Se on ja ei voi liian aikaisin puhua tuohon puuttumiseen, jos nimenomaan, että se informaatio ei kuitenkaan auta hirveän paljon, jos ei pääse kokeilemaan ja tekemään ja löytämään itse niitä asioita, eli oivaltamaan itseään. Mun mielestä siinä on niin yksi valmentajan niin perustehtävä on myöskin se motivointi, eli auttaa niissä kohdissa, missä ehkä se yrittäminen tai kokeileminen loppuu ja kannustaa sitten lisää yrittämään ja kokeilemaan. Totta kai me annetaan valmentajina varmasti niin vinkkejä ja ohjeita myös, mutta toi on mun pointti, että ei sotkeuduta niin liian aikaisesti siihen. Joo, ja se oppiminenhan on se, mitä itse koen, että on tosi tärkeä just sen motivaation kannalta, että kyllähän urheilija haluaa oppia, ja se ei mun mielestä lopu koskaan, että itse kun siellä on melkein 30 ollut maajoukkueen mukana, ja tuntuu, että mä ekaa kertaa mun uralla mä oikeasti opetetaan, niin se oli niin kuin parasta ikinä, että totta kai se, että sä saat sitä oppia, mutta että siihen tulee sitten, että se valmentaja löytää sen oikean balanssin siihen, että annetaan sitä tilaa, ja lentopallosta on pakko sanoa, sehän on tosi erilainen laji verrattuna moneen muuhun, että kun on se joka pisteen jälkeen tavallaan se pieni tauko, että se on henkisestikin tosi raskasta. Sieltä tulee niitä väkisin niin kuin pelaajilla usein tulee niitä fiiliksiä, että teki jotain huonosti, että tuli tavallaan, että jos vastustaja teki pisteen, että se on niin kuin hänen virhe, vaikka välillä se on ihan realistisesti tietenkin myös sitä, että kaveri on vaan tehnyt hyvän suorituksen, niin varsinkin nuorten kanssa on tosi paljon, pitää työstää sitä, että tunnistetaan se, että no okei, mitä me oltaisiin nyt, että oliko tässä vaan se, että ne teki jotain tosi hyvää ja me ei nyt vaan mahdettu tälle mitään. Ei ole lentopallossa oikein voi olla peliä, että sä voitat 25-0 tai ehkä 3 erää. Että siinä tulee erilaisia juttuja, että se on tosi tärkeää, mistä mä varsinkin nuorten kanssa lähden usein, että mä käytän esimerkkinä vaikka sitä, että jos mä opetan hyökkäyksessä jotain tiettyä tekniikkaa, että tätä me haetaan vaikka sun viistohyökkäyksessä, että mä haluan, että sulla on teknisesti tämmöinen ja tämmöinen juttu, ja se pelaaja yrittää tehdä sitä, se lyö sivurajasta vähän yli, niin se on ihan ok, että tämä on se, että mä näin, että sä yritit just sitä, mitä me ollaan harjoiteltu, mitä mä oon opettanut, versus se, että sä meet sillä vanhalla tekniikalla niin sanotusti vähän puoliteholla ja lyöt sen pallon verkkoon. Niin siinä on niin kuin sellainen konkreettinen esimerkki, mitä voi meidän lajissa käyttää, että se menee vähän sieltä, että okei, vähän sivurajasta yli, ei mitään. Teet uudestaan, teet vielä vähän rohkeammin, kyllä se sieltä tulee, versus se, että sä unohdat tavallaan tai et halua kuulla sitä, mitä on harjoiteltu, vaan meet sillä, mikä oli se alkuperäinen sun ehkä ajatus siitä itse tai mitä ikinä, tai et mene täysillä ja siksi sä lyöt verkkoon, niin siinä on aika iso ero siinä virheessä. Joo, ja tämähän on se, jos ei ole turvallista mennä sinne uudelle alueelle esimerkiksi, niin se on se haaste, että pysytään siinä vanhassa turvallisessa. Ja sit mä oon havainnut, että vielä vaikeampi on niin erottaa joskus se, että kun se lopputulos monesti ratkaisee niille pelaajille ja urheilijoille, niin sä sillä vanhalla tavalla niin onnistunut lyömään sen sisälle sen pallon. Niin valmentaja sitä ajattelee, että toi on niin nyt se huono virhe sen oppimisen mielessä, että ennen kokeilet sitä uutta, mikä kehittää ja teet siinä niitä virheitä tai leveitä lyöntejä, niin sitten tulee se kehitys. Ja sehän on vaikea välillä erottaa, ja varsinkin sitten peleissä, oikeissa matseissa, jos se on vielä vähän keskeneräinen se tekniikka tai taito siellä, niin hyvin nopeasti sitä rupeaa niin menemään sinne vanhan suuntaan. Joissakin tilanteissa tietysti, jos pitää voittaa, niin se on ihan ok, mutta niin pitkän päälle sen oppimisen kannalta, niin sitä pitäisi vielä matseissakin ruveta tekemään, mikä on varmaan sitten tällaiselle kilpaurheilijoille ehkä se haastavin paikka, tehdä niitä uusia asioita, mitkä ei ole valmiita niin matseissa. Joo, kyllä ehdottomasti. Ja sitten itsellä, kun mulla on niin kun ykkössarjatason jengi, eli ei olla vielä siellä liigassa, mutta ollaan se seuraava taso, mutta meillä jokainen tyttö varmasti haluaa sinne liigaan, niin se, että mä vaadin heiltä ja pyydän heiltä ja opetan heille asioita, mitä tarvitaan, että sä voit olla liigatason pelaaja ja toivottavasti sieltä vielä meet ulkomaille maajoukkueeseen mitä ikinä, että tavallaan sä voit vaikka just sillä vanhalla tavalla pärjätä siellä ykkössarjassa, niin se voi olla turhauttavaa, että no kun tämä toimii, miksi sä pyydät multa jotain enemmän, mutta mulla on se ajatus, että jos sä et paranna
ja sitä, mitä mä pyydän sulta, että se paranisi, että sä pärjäät liigassa. Niin siinä on semmoinen ero, mikä on totta kai sit vaikea tavallaan välillä ehkä hyväksyä sen pelaajan tai ymmärtääkin, koska se vaan, että totta kai he haluaa aina olla hyviä, he haluaa aina voittaa, mutta se, että jos mä näen, että tämä ei nyt vaan riitä. Ja sitten käydään välillä kyllä tosi realistisiakin keskusteluja, että hei, tämä on hyvä, tämä on sun yksi hyvä taito, mutta että me saadaan sut seuraavalle tasolle, niin sitten tarvitaan jotain muuta lisää. Ja mulla oli itse asiassa eilen omissa treeneissä harjoiteltiin syöttövastaanottoa vähän eri systeemillä, mihin he ovat tottuneet. Ja ekaa kertaa laitettiin vähän niin kuin koko systeemi kokeiluun. Meillä toiset tytöt pääsi sieltä sit syöttää jo ihan kunnon syöttöjä. Ne tuli aika kovaa ne syötöt. Ja nämä vastaanottajat turhautui ihan hirveästi. Et tuntui heistä varmasti, että ei onnistu mikään tai ihan mahdotonta, koska oli vaan niin paljon informaatiota, mitä prosessoida, uusia asioita, mitä miettiä. Heidän piti lukea sitä syöttäjää, käyttää siihen sitä aivotyötä ja kaikkea. Niin heidän kokemus oli, että ne oli niin turhautuneen näköisiä. Niillä oli varmaan just semmoinen ilme, että Elina, mitä sä haluat meiltä? Ootko tosissas? Kun sitten taas mun apuvalmentajilta tuli, että vitsi, tämä toimii. Tämä näyttää tosi hyvältä. Nämä syöttää ihan todella kovaa ja he silti saa pidettyä sen pallon. Ne ei liiku siellä liikaa. Vastaanotossa aina lentopallossa halutaan, että se on mahdollisimman rauhallista. Niin 2 ihan ääripää niin kuin reaktio siihen. Mutta se ei tarkoita, se totta kai aito tunne niillä vastaanottajilla. Että pyydetään jotain uutta. Se on eka kerta, kun se tehdään niin kuin kunnolla, vähän enemmän aidossa tilanteessa. Mutta sitten tavallaan se, että miten se näyttää ulospäin mun apuvalmentajille, niin ei ole helppo homma tavallaan myydä sitä niille pelaajille, että hei, mä uskon, että oikeasti toimii, mutta mä ymmärrän, että teidän tunne on aito, että teillä on semmoinen vähän, että nyt pyydetään liikaa. Niin tämmöiset balanssin löytäminen on se valmentajien haaste varmasti, että miten sä saat heidät näkemään sen silleen, että sä kuitenkin otat huomioon heidän aidon tunteen siitä turhautumisesta. No tästä tulee oikeastaan mieleen tuossa tuollainen joukkueurheilu ja sitten siellä varmasti on myös niin keskinäistä kilpailua niistä pelipaikoista ja sitten opitaan uutta. Ja mitä jos siellä niin rupeaa tapahtua sillä tavalla, että muut joukkueen jäsenet oppii vähän nopeammin sitä palauttamista tai syötön vastaanottamista siellä ja sitten joku on vähän pitempään jumissa siinä, niin se on varmaan vaikea sille yksittäiselle pelaajalle, että jaksaako se niin jatkaa sen uuden parissa, mikä ei suju vai palaako se vanha? On varmasti vaikeaa ja tämä on ehkä semmoinen asia, että mä näkisin, että missä nähdään sit luonteessakin sitä, että kenestä on siihen seuraavan tason urheiluun ja kuka on sitten se, että vaan ei se pää kestä. Se on ikävä fakta, että joskus vaan tuntuu, että se on liikaa, että mitä vaaditaan, että saatko sä sieltä kaivettua, totta kai se pelaaja tarvitsee siihen tukea, että saatko sä sitä vähän niin kuin rauhoitettua sitä tilannetta ja sitä pelaajaa, että hei, nyt vaan täytyy työstää ja jatketaan ja ehkä sitten hakea niitä ja kertoa, että mikä hänellä toimii, mikä siellä voi olla se, mikä on vielä esteenä, että se ei ole vielä ihan palat loksahtanut kohdalleen. Mutta totta kai se vaatii tosi paljon. Ja itse tykkään aika sellaista suorastakin puheesta, että jos me puhutaan vaikka vastaanottamisesta, mikä on ihan äärimmäisen vaikea. Mä sanoisin, että ehkä vaikein osa-alue koko lajissa. Että on olemassa pelaajia, yksittäisiä pelaajia, joille se on paljon helpompaa. Että heidän, mikä ikinä se on tiedon työstäminen, silmäkäsikoordinaatio, mikä ikinä on luonnollisesti vaan niin hyvä, että heillä tavallaan se osuu aina oikeaan kohtaan ja he on tosi hyviä vastaanottajia. Ja sitten on me, niin kuin mä aina tykkään sanoa, että me muut tavalliset kuolevaiset, jotka joutuu vaan treenaan. Että mä puhun myös tosi suoraan siitä, että joskus on pelaajia, joille jotkut asiat tulee tosi luonnostaan. Se on ihan mahtavaa, heille se on ihan lottovoitto. Ja sitten me muut, että sitten vaan työstetään, mutta se ei tarkoita sitä, ettetkö sä voi olla yhtä hyvä, mutta valitettavasti se vaatii sulta vaan enemmän työtä. Mä kyllä puhun tosi suoraan tällaisista asioista myös ja realisoin sitä, käytän itseäni paljon esimerkkinä. Mä oon ollut ihan urheilullinen, joo, mutta mulla ei ole ollut tollaisia luontaisia taitoja, plus että mua ei niin paljon ole sitten kuitenkaan nuorena valmennettu myöskään teknisesti, että mä oon joutunut tekemään paljon enemmän töitä. Että silleen kyllä hyödynnän monia muitakin pelaajia. Että siellä nousee aina jotain nimiä, että mitä mä tiedän
joko itse nähnyt tai jopa pelannut jonkun kanssa, että me puhutaan niistä. Että joskus jollekin vaan tämä vaatii enemmän, mutta se ei poista ikinä sitä, ettetkö sä voisi olla yhtä hyvä, jos sä jaksat tehdä sen työn. Joo, ja sitten kuitenkin, niin kuin puhutaan lahjakkuudesta tai muusta, niin kuitenkin se työn tekeminen on se tärkein, että se lahjakkuuden niin osuus loppuu kuitenkin jossakin vaiheessa ja aika nopeasti. Kyllä. Työnteko rupeaa voittamaan sen lahjan, että se, ja siitä on niin eri osa-alueita tietysti, mitkä voi omaksua. Kyllä kaikkien huippujen, vaikka sanottaisiin, että ne on kaikki niin lahjakkaita, niin pitää paljon töitä tehdä. On se sitten sen pääkopan kanssa tai teknisesti ja fyysisesti, mutta se on hyvä valmentajana myös muistaa. Ja mun mielestä mäkin tykkään, että on hyvä niin puhua suoraan asioista, ja valmentajana esimerkiksi ei saisi itse niin varoa tai hävetä mitään aiheita, koska sehän heijastuu myös sinne pelaajiin, jos ei uskalla puhua, että niitä kiertää. Ja varmaan sekin liittyy niin turvalliseen ympäristöön ja niihin kokemuksiin. Mutta tuohon valmentamiseen vielä niin mitä se valmentaminen sulle merkkaa? Tämä on mulle aika semmoinen, tässä on monta puolta ja tässä on jotain tosi henkilökohtaistakin. Mun valmennusinto ehkä on vähän alun perin, mä oon siis 16-vuotiaana jo aloittanut valmentamisen jollain tasolla ja sitten aika nopeastikin ollut ihan niin kuin silleen hyvissäkin jutuissa mukana, mutta mulla on se semmoinen motivaatio ehkä itsellä lähtenyt just siitä, että kun mä olin itse aika hukassa just sen junnuvuosien jälkeen, että mä oon jotenkin halunnut olla aina se, että jos mä pystyn jollekin vähän näyttämään sitä tietä tai olemaan tukena, että heille ei kävisi näitä samoja asioita. Siihen aikaan mä luulin tavallaan, että mun ura jo jäi. Ja se on ollut semmoinen yksi iso motivaatio itsellä lähteä siihen juttuun mukaan. Toinen henkilökohtainen puoli tässä kaikessa on se, että mä oon itse, mulla on ollut erilaisia terveyshaasteita. Mulla oli tosi iso kysymysmerkki se, että voinko mä koskaan saada lapsia. Ja sitten se jotenkin kääntyi itselle semmoiseksi ihan siis positiivisella tavalla, että mä jotenkin vähän kun tuli niitä vuosia itselle lisää ja enemmän kokemusta siinä valmentamisesta, mä rupesin vähän niin kuin sanoa myös ääneen, mikä oli ollut se ajatus jo omassa päässä, että nämä kaikki pelaajat, ketä mulla on, että ne on vähän niin kuin mun lapsia. Että kun oli itsellä ja sitten oli työstäni jostain ajatusta, että no ehkä mulle ei itselle koskaan tule niitä. Että nämä pelaajat on semmoisia, että jos mä pystyn olemaan heille se semmoinen turvallinen aikuinen, tai mitä ikinä, alussa tietysti olin aika lähelläkin samaa ikää, mutta joka tapauksessa sulla voi olla tosi merkittävä rooli heidän elämässä, että se oli itsellä aina tosi tärkeä asia. Ja olen aina halunnut jotenkin tehdä tosi selväksi sitä, että mä olen heidän puolella, ja se ei ole pelkästään se urheilu, vaan että jos elämässä on jotain, mulla on ollut kunnia olla monessa eri elämäntilanteessa ja vaiheessa, niin hyvässä kuin pahassakin niin kuin pelaajien elämässä mukana. Et mulla on niin kuin tosi paljon sitä motivaatiota tullut sieltä. Mulla on nyt oma lapsi, mutta mä huomaan, että myös silti mulla on edelleen se olo ja ajatus, että silti nämä kaikki, mulla saattaa olla jo satojakin pelaajia, ketä mulla on ollut, että ne on edelleen mulle semmoisia, että ne on vähän niin kuin mun lapsia. Et se on tosi tärkeää mulle. Mutta sitten valmennus on itselle, mä rakastan sitä haastetta. Mä rakastan sitä, että sä et ole koskaan valmis. Mä koen, että tää on johtamista, missä pystyt haastamaan itseäsi. Valmennushan ei, sä valmennat, taas vähän ehkä tämmöinen henkilökohtaisempi aha-elämys on mulle tullut, kun muistan, että kuuntelin Henrik Detmanin jotain podcastia, ja hän sanotti sen, että valmentaja valmentaa ihmisiä, ei joukkueita. Että joukkuetta ei voi valmentaa, koska kaikki on erilaisia. Niin mulle tuli ihan sellainen niin kuin kehollinen reaktio siihen, että mä jotenkin huokasin, että vitsi, että joku sanoo ton ääneen. Että joku osasi laittaa sen sanoiksi, mitä mä oon aina jotenkin niin kuin tuntenut ja kokenut, mutta mä en ole ehkä osannut sitä noin selkeästi sanottaa. Että joukkuetta voi vaan johtaa, mutta sitä ei voi valmentaa, koska kaikki on erilaisia, niin sä et voi lähestyä sitä joukkuetta samalla tavalla.
koska ne on kaikki yksilöitä. Ja se oli ehkä semmoinen, mikä sitten itselle auttoi myös niin kuin laittaa selkeämmäksi sen niin kuin myös omaan päähän ja omaan valmennusfilosofiaan jotenkin, että nyt se joku sano, mistä mä olen niin samaa mieltä, että mä haluan tosi paljon olla se valmentaja, joka antaa niille yksilöille mahdollisimman paljon ja sitten laittaa ne palaset kohdalleen, että se on joukkue ja sitä joukkuetta sitten johdetaan, kun on valmennettu niitä yksilöitä, jos saat kiinni, mitä tarkoitan. Joo, kyllä. Ja mun mielestä niin heti jo, jos ajatellaan niitä nuoria ja puhuit niistä niin lapsista, niin ne tarvii myös muita turvallisia aikuisia kuin omat vanhemmat. Ja se on niin mahtavaa, jos se löytyy sieltä valmennuksesta sen urheiluparista esimerkiksi. Ja kyllä. Hirveän nopeasti tässä niin alkuvaiheessa tuli just nimenomaan mieleen tämä, että sä valmennat ihmistä, minkä sä sitten niin puhuitkin tuosta kommentista, ja mäkin jotenkin oppinut sen, että valmennetaan ensin ihmistä ja sitten urheilijaa ja sitten pelaajaa. Että se on kokonaisuus, ja mä en itse valmenna varsinaisesti ammattilaisia, mutta näitä harrastajapelaajia ja kilpailijia ottaa kuitenkin jollakin tavalla tosissaan sen, niin sielläkin huomaa, että kun mennään yhtään syvemmälle niin siihen valmennukseen tai valmennusprosessiin, niin se ihminen sieltä tulee näkyviin tosi nopeasti silloin, kun avautuu ja miettii niitä tekemisiä, ja siellä vaikka esimerkiksi kaikki työt ja levot ja muut, niin vaikuttaa ihan samalla tavalla siihen harrastukseen ja sen niin kuin oppimiseen ja kehittymiseen. Että kyllä se, jos pystyy minkälaisessa valmennuksessa vaan ottamaan huomioon sen ihmisen ja kohtaamaan sen ihmisen, niin mä uskon, että tulee parempia tuloksia. On se sitten niin hyvinvoinnin kannalta tai sitten sen itse lajikehittymisen kannalta. Ehdottomasti. Ja mulla on ehkä semmoinen ajatus, että jotenkin, että se valmennus on semmoista ympäristön rakentamista. Että siihen kuuluu se kaikki, se fyysinen ympäristö, harjoittelemiset, vaatimukset, standardit, ne kaikki ihmissuhteet ja vuorovaikutukset ja mikä ikinä teidän joukkuekulttuuri on ja mitä se palaute on ja mikä on tavallaan teidän jengissä tai siinä harjoitteluympäristössä, että mikä on, niin kuin, mitä hyväksytään ja mitä ei. Ja, et kaikki tämä, että valmennus on sitä sen ympäristön rakentamisesta, että siinä voidaan antaa niille se oikea paikka, missä kasvaa. Siis mä tykkään tästä aiheesta, koska se menee ekologiseen psykologiaan ja ekologiseen dynamiikkaan, mistä ollaan tässä mun podcastissa useamman valmentajan kanssa keskusteltu, että se on sitä ympäristön rakentamista, ja edellinen jakso vaikka noiden salibändivalmentajien kanssa, Jussi ja Miikka kanssa, niin siellä Salibändiliittohan on kehittänyt siellä nuorten osalla ja valmennuksessa ja siellä taidon kehittämisessä nimenomaan tätä ympäristön rakentamista, ja se ottaa nimenomaan huomioon tämän kokonaisuuden, ei pelkästään niin fyysisen ympäristön, vaan myös sen henkisen ympäristön ja myös niin sen kulttuurin, mistä tulee. Ja aikaisemminhan me puhuttiinkin, että ne kokemukset, pelaajan ja ihmisen kokemukset vaikuttaa siihen hetkeen, missä te harjoittelette. No sä varmaan tuossa niin vähän avastkin sitä sun valmennusfilosofiaa, mikä olisi ollut semmoinen kysymys, että miten sä mietit, mutta voit sä vaikka esimerkiksi käytännössä antaa esimerkki, että miten sä mietit, jos sä niin suunnittelet jotain harjoitusta, niin miten sä mietit sen ympäristön, kun tässä on niin monta osapuolta tietenkin, just mitä sä mainitset, mistä ne ihmiset tulee ja mitä sä näet niissä, miten ne reagoi eri asioihin, ja sitten on kuitenkin ihan se tietty taidon tai taktiikan tai mikä se aihe on, niin mitä se vaatii sulta valmentajana sen semmoisen hyvän harjoitteen suunnittelussa? Totta kai pitää aina ottaa huomioon se, että miten sä saat sen harjoitteen toimimaan, koska eihän mitään hyötyä siitä, että tehdään jotain, mitä sä itse koet, että on tosi hyvä harjoite ja se ei vaan niiden pelaajien kanssa toimi. Mutta että jos mä ehkä helpompi on tavallaan avata sitä, että miten mä vaikka lähden rakentamaan sitä joukkuetta ja hakeen sitä tiettyä tasoa siinä kauden alussa, mikä meillä on nyt itselläkin oman jengin kanssa menossa. Että tavallaan mä pohjustan heti alusta asti. Itse asiassa meillä se alkoi jo pohjustaminen ennen kuin edes koskettiin palloihin, että meillä oli niinku tämmöinen joukkueen tapaaminen ilman, että oli treenit. Että tehdään vähän sitä pohjaa sille, että mitä me vaaditaan. Se vaatimustaso pitää olla tosi selkeä, ja vaikka meillä on
joukkueessa tyttöjä, jotka haluaa liigaan, haluaa siitä vielä pidemmälle, niin silti mun täytyy tavallaan tehdä se semmoinen hyvin selkeäksi, että mikä on se meidän standardi siellä, mikä se vaatimustaso on. Mutta sitten mä pohjustan sitä myös sitä turvallisuuspuolta siitä, että sitä epäonnistumisen tai hyvien virheiden tekoa, sitä, että saa kysyä. Valitettavan paljon tulee pelaajia eri paikoista, että tavallaan on ehkä sanottu, että saa kysyä, mutta sitten jos ne on kysynyt, niin se vastaus tai reaktio on ollut tosi negatiivinen, niin sitä haastan aika paljon ja yritän osoittaa, että oikeasti saa kysyä. Ja sitten myös sitä vastuuta, pelaajan omasta vastuusta siinä toiminnassa, että mitä hän tuo siihen harjoitukseen ja kaikkeen. Ja sitten me tehdään ne harjoitteet sen pohjalta, että siinä on kaikilla se samanlainen mahdollisuus kehittyä ja oppia. Yritetään keksiä niitä tilanteita ja sitä oppimistyylejä myöskin, että millä me saadaan tämä toimimaan. Että mä itse aloitan kautta yleensä silleen, että mulla on vähän enemmän yksilöllisiä juttuja. Mulla on molemmat apuvalmentajat on tosi kokeneita, hyviä valmentajia, että he pystyvät ottaa pienempiä ryhmiä itsekseen, että mä oon vaan heidät ohjeistanut, että me saadaan se semmoinen, että okei, nyt tämä pelaaja tarvii enemmän aikaa tämän jutun kanssa, niin mä panostan siihen vaikka yhden apuvalmentajan kokonaan, että siinä on muutama heitä, että sä pystyt hakemaan sitä tavallaan, mikä on nyt sitten se meidän vaatimustaso tälle taidolle. Ja yritän pohtia näitä, että kuka pystyy antaa meistä parhaiten ja mikä olisi se tapa sitä oppia. Ja sitten välillä tulee ihan näitä, että jos se harjoite ei toimi, niin sitten ollaan vaan, että tämä oli huono. Mä yleensä nostan oman käden pystyyn, että hei, mä en miettinyt tätä nyt loppuun, että kokeillaanpa tätä, että sun täytyy myös pystyä reagoimaan siihen. Ei ole mitään järkeä toistaa jotain asiaa, mikä ei vaan toimi, tai se ei välttämättä sille pelaajalle sillä tavalla toimi. Ja se aktiivinen keskustelu myös niiden apuvalmentajien ja heidän huomioista, niin sehän on ihan elintärkeää. Mutta mä käytän sen ajan, että pelaajat varmasti ymmärtää tiettyjen taitoja, että mitä mä haen, mitä mä tarkoitan, että me opitaan myös sitä yhteistä kieltä. Että jos mä käytän vaikka tätä sanaa tai tätä termiä, että mitä se tarkoittaa, että mä pystyn tehokkaammin kommunikoimaan myös vaikka tulevaisuudessa pelien aikana, että me ollaan niin kuin samalla sivulla. Ja mitä enemmän sulla uusia pelaajia, tänä vuonna ollaan niin kuin ihan sillä tavalla, että mulle on uusi jengi, niin täytyy enemmän käyttää aikaa siihen. Jos sulla on enemmän niitä viime kauden pelaajia, niin se aina vähän helpottuu totta kai. Mutta kyllä se vaatii aikaa ja lentopallo on aika haastava laji, kaikki lajit totta kai omalla tavallaan, mutta me kyllä mietitään paljon sitä, että mitä me tarvitaan, että kaikki on vähän niin kuin samalla sivulla ennen kuin lähdetään sitten ihan pelilliseen juttuun. Niin ne tietyt taidot, niin se täytyy miettiä aika hyvin ja myös reagoida, jos on tarvetta. Ja usein tulee tarvetta, ethän sä voit tietää, varsinkin jos on pelaajia, ketä sä et ole nähnyt jossain muutamassa pelissä, niin että mikä se on sitten se harjoitteluympäristö heille. Joo, eli tuossa selkeästi tulee just nimenomaan se pelaajien tunteminen ja sen huomioon ottaminen. Ne pelaajat itse asiassa luo niin sitä ympäristöä ja vaikuttaa siihen tosi paljon. Eli mä puhun niin kompleksisuudesta, eli meillä on tämmöinen laji, missä niin pelataan toista joukkuetta vastaan, ja sitten meillä on niin joukkueessa vielä siellä niin 6 kentällä, niin sieltä kun vaihdetaan yksi pelaaja, niin sehän muuttaa niin tosi paljon sitä koko dynamiikkaa siellä. Ja sitten toinen, mitä mä tuosta niin valmentamisesta poimin sun viestistä, niin se, että valmentajana sä pystyt muuttaa sitä suunnitelmaa, eli mä puhun tällaista niin intuitiivisesta valmennuksesta, että meillä pitää tietenkin olla suunnitelmia, mutta meidän pitää pystyä muuttamaan sitä. Ja mun mielestä se vaatii valmentajalta itseluottamusta ja niin epävarmuuden sietämistä, että sä pystyt siinä niin myöntämään ikään kuin, että hei, tämä harjoitus ei toimi. Ja silloinhan tämä mun mielestä on yksi tekijä, mikä luo turvallisuutta sille pelaajalle ja sille joukkueelle siinä mielessä, että se ei ole niin heidän vika, koska monesti jos se ei toimi, niin pelaajat voi ajatella, että he ei vaan osaa. Varsinkin tyttöjen puolella se menee tosi nopeasti siihen, että he kokee, että he on epäonnistunut, että siinä täytyy olla aika hyvin kartalla, että he ei koe sitä sillä tavalla ja nimenomaan sanottaa sitä, että miksi tämä nyt ei toimi.
että heille tulee se helpotus siitä, että ei ole kyse nyt, että he on huonoja. Tämä varmaan kuitenkin, jos ajatellaan tuommoinen, että sä toteat, että tämä ei toimi, tämä harjoitus, niin sehän vaatii sulta paljon kokemusta, että sä pystyt niinku muuttamaan sitä suunnitelmaa lennossa, eikö niin? Sehän ei, se Kyllä. varmaan vasta-alkaja valmentajalta tai aloittavalla valmentajalta, että vaikka silläkin valmentajalla voisi niinku se intuitio sanoa, että tässä on jotakin niinku pielessä ja tämä ei toimi. Jos sä et pysty muuttamaan sitä, niin se onkin vaikea tehtävä. Sitten mä mietin, että kysytkö koskaan joukkueilta tai pelaajilta, että mitä me voitaisiin muuttaa, jotta tämä toimisi paremmin? Ehdottomasti. Pelaajat on parhaita vastaan välillä niihin. Aina ei toki, vaikka nuoremmilla pelaajilla vähän vaikeampi hahmottaa, mutta varsinkin sellaiset, että ketkä on vähän sen kokeneempia, niin ehdottomasti. Nehän on parhaita palautteenantajia, ne on parhaita coacheja meille valmentajille. Kyllä, se on mun mielestä tosi tärkeää. Joo, tosi mahtavaa kuulla, koska mä niin mietin, että ne pelaajat kuitenkin sen kokee sen tilanteen ja me katsotaan vaan ulkopuolelta. Eli mehän nähdään ja me ollaan siellä ja sulla on toki niin vaikka apuvalmentajia siellä paikalla, niin teillähän sitten voi olla eri mielipiteitäkin, mutta ne pelaajathan oikeastaan ainoita, ketkä kokee sen tilanteen, on se sitten harjoittelu tai matsi, jolloin siinä mielessähän se dialogi on niin tärkeää, että sieltä tulee se palaute. Et vaikka se meidän silmään näyttäisi hyvältä se harjoite, niin pelaajat kokee sen, että tämä ei toimi tai tämä ei vie mihinkään. Joo, heiltä on tosi tärkeää saada niitä fiiliksiä ja sitten, että jos he pystyvät jotenkin sanottaa, että mikä tuntuu hankalalta tai mitä ikinä se on, niin sehän auttaa meitä tosi paljon. Mutta sitten tietenkin tämä valmentaminen on hiton vaikeaa, että palaan siihen, mitä esimerkkiä käytin mun eilisistä treeneistä, että sitten on tietysti myös nämä tilanteet, että kun mä haastan heitä uuteen vastaanottosysteemiin ja he kokee sen, että tästä ei tule mitään ja me valmentajina nähdään ulospäin, että vitsi, tämä tulee toimiin hyvin. Sitten on tietenkin myös nämä, mutta silloin täytyy myös tunnistaa, että okei, he tekevät sitä ekaa kertaa. Heille on tässä tosi paljon mietittävää, prosessoitavaa. He miettivät siinä samaan aikaan vastaanottotekniikkaa, sitä suoritusta, he katsoo, mihin se pallo menee. Sitten he miettivät myös, että okei, tämä oli se systeemi, mitä me harjoitellaan. Nyt meidän piti lukea tuota syöttäjää, niin miten monta asiaa heillä on päässä, niin olisi aika ihme, jos heillä ei tulisi heti se turhautuminen. Mutta tämmöisten asioiden niin kuin tunnistaminen myös, että koska sun täytyy vähän pakottaa, melkein jopa voisi sanoa, tai että haastaa, että hei, kokeillaan vielä, työstetään tätä, versus se, että ollaan jo pidemmällä vaikka siellä kaudessa ja joku juttu, että vaikka ihan tosissaan se ei pelissä suju, tai että sille pelaajalle joku ei toimi, että silloin täytyy myös sit ihan eri tavalla ottaa se palaute sieltä ja pohtia eri juttuja. Ja että nämä on niinku niitä valmentajien haasteita, ja tästä mä kyllä aina koen, että on niin tärkeää, että me valmentajat, ketä siinä on, myös meillä fysiikkavalmentaja voi nähdä jotain asioita, mikä on meille tosi tärkeää tietoa, että hän saattaa sit eri näkökulmasta huomata jotain sit pelaajasta, joka voi olla vaikka ihan fyysisiä ominaisuuksia, että nämä koko valmennusporukan niin kuin kaikkien se panos siinä on tosi tärkeä. Joo, ja tämä siis nimenomaan tuossa milloin me jatketaan yrittämistä, niin se kuitenkin valmentajatehtävä on johtaa sitä tilannetta, että se vaikka kysytään pelaajilta, ei tarkoita, että ne on niin aina oikeassa tai niiden mieliksi asia. Ja sitten valmentaja ottaa myös vastuun tietenkin siitä siinä mielessä, että mehän ei voida aina olla 100% varmoja, eli joskus meidän pitää ehkä mennä sillä vaistolla tai intuitiolla, ja sehän ei ole aina oikeassa ja kokeilla, ja itse olen kokenut, että ollaan vaikka yhden pelaajan kanssa, joka on tuossa mulla muutaman vuoden ollut, niin ollaan kokeiltu tiettyä tekniikkaa tai lyöntiä kehittää ja on yritetty sitä ja menty eteenpäin ja menty seuraavaakin vaihtoehtoa ja sitten me ollaan vuoden päästä palattu siihen, mitä me ollaan yritetty joskus aikaisemmin ja sitten se yhtäkkiä toimii. Eli saattaakin mennä aikaa, että se sama että sen hetki koittaa vasta vuoden päästä tai puolen vuoden päästä, milloin se rupeaa toimimaan, koska me ollaan kokeiltu muita asioita ensin. Eli se oppiminen on tosi sellainen mielenkiintoista siinä mielessä, että sitä ei voi oikein ennustaa. Ja ehkä tämä niin mun mielestä voisi kuvastaa sitä sun uraa, että miten se on mennyt pätkissä ja mitä on tullut, että joskus on niin menty tiettyyn pisteeseen ja sitten vielä, jos ei ole ehkä uskonutkaan, sitten lähdetäänkin niin vielä
uudestaan, että kun se hetki on oikein, niin sitten tapahtuukin. Ja mun mielestä se on sen oppimisen kanssa niin ihan sama juttu valmentajana, että koko ajan pitää pohtia sitä, että missä vaiheessa niin vaihdetaan ja missä vaiheessa jatketaan. Ja ehkä toi on nimenomaan se, että mitkä virheet on niitä hyviä ja mitkä on huonoja. Joo, ja sitten ehkä myös sitä, että pitää olla pystyy sanoa, että okei, tämä ei toimi, mutta sitten taas toisaalta, että varsinkin jos ei ole vielä niitä valmennusvuosia takana niin paljon, että myös pohtii niitä asioita ja valmistautuu vaikka niihin treeneihin sille, että sä mietit jonkun harjoitteen, ehkä aloitat vähän siitä simppelimmästä versiosta, ja jos se lähtee rullaan hyvin ja se toimii hyvin, että sulla on vähän niin kuin siinä sitten semmoinen plan B ja jopa C:kin siinä, että okei, että jos tämä toimii hyvin, me voidaan haastaa lisää ja mennään vaikeampaa ja mahdollisesti vielä vähän jatketaan jotain. Tai sitten, että okei, me pysytään nyt vaan tässä, ehkä pari viikon päästä voidaan kokeilla vähän vaikeampaa, että sillä tavalla pystyy edes vähän olemaan niin kuin enemmän valmistautunut siihen, että jos joku ei toimi tai jopa toimii, että sitten me ei tietenkään myöskään haluta sitä, että tehdään tavallaan niin kuin liian helppoa, mistä voi tulla sitten sitä tylsää, että voi ottaa niitä vaihtoehtoja siihen omaan suunnitteluun ja mukaan. Ja mä käytän myös aika paljon aikaa siihen, että mä mietin, että missä järjestyksessä on järkevä tehdä niitä harjoitteita. Viimeksi eilen jätin jonkun osuuden pois, kun hokasin, että okei, tämä ei nyt sovikaan tähän väliin, että me ollaan tavallaan menty jo tähän vaiheeseen, meillä on hyvä meno, tässä on tullut jo hyviä kosketuksia, niin me ei tarvita tätä tähän väliin, niin sitten tavallaan se rohkeus, että no okei, että aina ei tarvitse olla niin orjallisesti se, että ehkä vaikutti paperilla hyvältä, mutta nyt me ei tarvita niin mennäänkin siihen seuraavaan vaiheeseen. Joskus voi tulla myös, että no okei, vireystila on hyvä, lisätäänkö vielä reenin loppuun joku pieni pätkä jotain, tai sitten jos tuntuu, että tässä keskittyminen ei enää riitä, tai vireystila on mitä on, niin mun mielestä on aina parempi vaikka sitten pikkusen aiemmin lopettaa ne treenit, että se fiilis jää semmoiseksi, että me ollaan tehty hyvin tehokkaasti, vaikka se olisi vähän vähemmän aikaa, versus se, että se menee semmoiseen, että kukaan ei enää pysty keskittyä tulevaan se turhautumista, sitten lähdetään kotiin sieltä treeneistä sillä fiiliksellä, että tästä ei tullut mitään, vaikka se olisi ollutkin se alkupätkä niin kuin tosi hyvä. Eli mun mielestä tämä on tosi tärkeä huomio, että se tietty vaikka aikamittari tai toistojen määrä, niin se ei ole se ratkaiseva, vaan se laatu ja just nämä vireystila-asiat ja mitä siellä tapahtuu ja laskeeko se motivaatiot vai synnyttääkö se viimeinen pätkä, jos se pakosti tekee, niin se itseluottamus kariseekin sieltä että koko treeni ikään kuin vesittyy sit vaikka viimeisen 5 minuutin aikana, jos niinku pakolla jatkaa. Ja tämähän on nyt sitä valmentajan kokemusta ja kuuntelua. Ja mä niinku uskoisin ja niinku itse ainakin huomannut, että semmoiset pelaajat, ketkä on kokeneempia ja on harjoitellut ja on ollut valmennuksessa ja muuta, niin ne on tosi arvokkaita nimenomaan vaikka sen palautteen kannalta. Ja sitten taas tietenkin uudemmat pelaajat, joilla ei ole kokemusta, niin ne on siinä mielessä taas arvokkaita, että miten eri tavalla ne voi kokea sen saman treenin. Ja miten niitä niin ikään kuin yhdistellään. Ja mietin just, että teilläkin on tietysti niin joukkueessa paljon jäseniä, niin siellä on varmaan aika paljon sitä variaatiota kuitenkin, että miten kukakin ottaa ne treenit. Et siinä on varmaan nimenomaan se pelaajien tuntemus tosi tärkeä. On kyllä, ja parastahan siinä on se, että sä pystyt tavallaan niin kuin hyvällä tavalla hyödyntämään sit näitä vähän kokeneempia, jos mä ajattelen vaikka mun joukkuetta Kuopiossa silloin, kun me ollaan noustu liigaan. Et mullahan oli siellä ikäjakauma oli, että mun nuorin pelaaja, joka oli alun perin vaan niin kuin piti olla treeneissä, mutta hän oli sitten loppujen lopuksi ihan todellakin osa joukkuetta. Hän oli kauden alkaessa 12, täytti 13 ja sitten vanhin pelaaja oli siellä 35 paikkeilla, en nyt muista, anteeksi Elina, en muista sun ikää, mikä se silloin oli, mutta kaikkea siltä väliltä oli meidän ikä. Ja se, että miksi mä valitsin juurikin sen konkaripelaajan, mikä mulla siinä oli, niin mä tiesin hyvin, että millainen hän on ja kuinka paljon hän antaa joukkueelle. Niin, että mulla on tosi tarkkaa tavallaan se, että miten mä mietin ja millaisia tyyppejä mä haluan siihen jengiin, varsinkin jos siinä on mukana nuoria.
näähän on niin kuin aivan parhaita valmentajien apureita nämä tietyt persoonat. Se ei aina edes ole iästä kiinni, mutta totta kai jos sulla on yli 30-vuotias pelaaja, jolla on pitkä liiga ja ura takana ja vaikka mitä kokemuksia, niin ne on niin kuin kultaakin arvokkaampia nämä tyypit, että ne tuo sitä sellaista joukkuekulttuuria, ne nostaa sitä vaatimustasoa, koska he tietää, ja varsinkin jos he ymmärtää sua ja mitä sä haluut, niin ne tuo sitä sieltä joukkueen sisältä. Ja tämä tyyppi oli ehkä semmoinen, että meillä on montakin hauskaa tarinaa hänestä, että häntä vähän niin kuin pelätään ensin alkukaudesta, että kun hän on tosi vaativa, mutta sitten kun he tajuu, että hän on reilu aina, hän on aina joukkuepelaaja, koskaan kukaan ei mene joukkueen edelle, ei myöskään hän itse, eikä varsinkaan kukaan muu, niin jos sä loppukaudesta kysyt, että sano yksi pelaaja, kenet sä haluaisit sun jengiin seuraavillakin kausilla, niin mä lupaan, että melkein kaikki, jos ei jopa kaikki sano, että tämä pelaaja. Että nämä on semmoisia isoja juttuja. Ja sitten tässä oli semmoinen tilanne, että mä jouduin aika kovastikin taistelemaan sit seuran kanssa, että he vähän kyseenalaiset, että no miksi sä haluat tämän pelaajan. Että eikö tämä ole jo vähän iäkäs, ja mä oon sille, että mä haluun. Mä en edes neuvottele tästä. Tämä on ehdottomasti se tyyppi, kenet mä haluun. Ja hän oli mulla siis molemmat 2 kautta siellä Puijossa, ja sen jälkeen myös seurakin tajusi, että miksi. Niin tämmöiset jutut on, että nyt mulla on mitäs nämä nyt on, 21, kun on mun vanhimmat pelaajat tällä kaudella, että ollaan tosi nuori jengi, näitä on vaan 2 näitä tämmöisiä, mutta se, että minkälaisia tyyppejä he ovat, ja se on tosi iso asia, ja totta kai myös siellä on nuoremmissakin semmoisia persoonia, jotka on ehkä vähän valmiimpia ottaa roolia. Se, miten mä myös mietin kapteenirooleja ja niitä asioita, on niin kuin niillä on tosi iso merkitys. Ei sillä, että sieltä nostetaan jotain, vaan siis se, että mulla on ensinnäkin aina enemmän kuin 1 kapteeni, ja sitten se, että heille on niitä vähän niin kuin mä annan myös tavallaan semmoisia haasteita, mihin mä koen, että he on valmiita, että he pystyvät jeesiin niitä muita, mutta sillä tavalla, että heilläkin saa olla vähän huonompia päiviä, ja sieltä löytyy sitä tsemppiä ja tukea niiltä muilta myös siinä. Mutta tämmöiset hyvät persoonat, kokeneemmat pelaajat pystyy tekemään niin paljon asioita, mitä tavallaan sitten ne valmentajat, niillä voisi kestää tosi kauan päästä siihen, tai pystyykö koskaan tekemään. Joo, tämä on mielenkiintoista. Mun huomio vaikka tässä niin padelin osalta, siellä pelataan tietysti pareittain, ja tietysti se paridynamiikka siinä niin korostuu, että minkälaisia ominaisuuksia, taito-ominaisuuksia, ja miten se henkisesti toimii, mutta sitten kun me treenataan vaikka joukkueena ja meillä on vaikka 2 kentällistä, eli 8 pelaajaa vaikka sitten yhtä aikaa siellä treeneissä, ja siellä huomaa just näitä asioita, että toiset nostaa sitä treenin tasoa ja nostaa sitä jengin niin henkistä puolta ja pitää sitä, ja sehän tietysti vähän vaihtelee päivittäinkin, mutta selkeästi niin erottuu semmoisia pelaajia. Se ei tarkoita aina, että ne olisi niitä taitavimpia pelaajia. Se tuli tämä niin ikäasia ja muuta, että onko ja mitä se kokemus tuo, niin se pitää ottaa huomioon, että miten se nostaa sen koko joukkueen tasoa esimerkiksi siellä treeneissä, koska kuitenkin sitten treenin taso nostaa myös sitä taitotasoa koko joukkueella. Kyllä. Ja sitten on se tietysti se henkinen puoli myös siellä ja nämä kapteeniasiat, että se on mielenkiintoinen kokonaisuus, ja sitä ei usein niin ulkopuolelta välttämättä eroteta. Ja se on ehkä mun mielestä, mitä monissa lajeissa seuraa vaikka maajoukkueen valintoja, niin ulkopuoleltahan hirveän paljon voidaan niin arvostella, että miksi toi on siellä ja eihän se osaa ja ei sillä ole tuollaisia merittejä nyt tuolta, niin ei välttämättä nähdä niitä asioita, mitä valmentajat ja ne, ketkä valitsee niitä pelaajia sille koko joukkueelle tai miten se nostaa niitä muita ihmisiä. Että toi on osa sitä niin kuin, huippuvalmennusta mun mielestä, että miten se joukkue muotoutuu ja mitä sillä harjoituksessa tapahtuu, koska harvahan nyt on niin kuin koko ajan niitä harjoituksia seuraamassa ulkopuolella. Joo, ja se on tosi tärkeä tavalla, että se joukkue rakentuu jokaisesta palasesta, ihan jokaisesta. Että totta kai se valmentaja on se, joka tekee sen, että minkä näköisen joukkueen mä nyt haluaisin, siihen vaikuttaa sitten myös, että ketä pelaajia sä sinne valitset. Mutta tavallaan just se, että sen täytyy toimia. Ja se, että välillä voi olla paperilla joku joukkue vaikuttaa ihan älyttömän kovalta. Onko ne välttämättä sitten se paras joukkue
toimiiko ne joukkueena hyvin, niin se on sitten ihan eri asia. Ja tämä oli ehkä oppi, mikä oli itselle tosi tärkeä ja toi semmoista itsevarmuutta ja luottamusta siihen niin kuin omaan valmennukseen silloin, kun mä itse pääsin tälle 35 pelaajan maajoukkueen listalle ekaa kertaa. Ja meillä oli silloin huippuvalmentaja siinä jengissä ja hän halusi niin kuin katsastaa kaikki pelaajat. Ja hän sanotti sitä ihan ekasta leiristä, ekasta päivästä asti, että hän tekee joukkuetta. Että vaikka tämä on maajoukkue, että totta kai tavallaan, että on niitä vähän niin kuin tähtiä ja se on ihan ok, mutta että hän tekee joukkuetta, että kukaan ei tule meneen edelle siitä. Ja se oli ehkä se, että mä en varmasti ollut se taidollisesti paras. Mä olin kohtuu lyhyt sille pelipaikalle, missä mä pelasin, mutta se, että mä niin kuin ostin täysin sen hänen ajatuksen ja valmennusfilosofian ja mä tein kaikkeni, että mä tekisin just niitä asioita, mitä hän tavallaan vaati. Ja sitten, että totta kai oli niin kuin helppo myös ostaa se hänen ajatus, koska oli huippuvalmentaja ja se näkyi hänen toiminnassa ja siinä, miten hän sanotti sitä, että mitä tässä tarvitaan, että tämä toimii. Niin se, että nämä on niitä isoja juttuja, että hyvä oppi siitä, että se valmentaja osasi sanottaa sen, mutta myös tämä, että mä itse hokasin sen, että sitten kun minä olen tuossa roolissa, että mun täytyy tehdä se tosi selväksi, että mitä tässä vaaditaan. Ja olen aina ollut se tyyppi, että se kukaan ei mene sen joukkueen edelle, vaan että sen täytyy toimia sen jutun ja olen hyvinkin vakuuttunut, että tavallaan Puijonkin liiganousukausi, siellä oli tosi pitkään haettu sitä liiganousua ja kaikkea. Että se, mikä meidän joukkueesta teki tosi spesiaalin, oli se, miten tiivis, hyvä ja hyvin toimiva joukkue me oltiin. Meillä oli ympäristö, missä kaikki sai olla just sellaisia kuin oli, ja siellä oli tosi erilaisia persoonia, ja ikäjakauma oli tosiaan ihan valtava. Mutta tavallaan itselläkin se, että sitten kun mä sain mahdollisuuden, ja mulle annettiin ne tieto, että tämmöistä joukkueet rakennetaan, mä haluan, että siellä pelataan tällä tavalla, niin mä pystyin antamaan kaikkeni niillä taidoilla ja lahjakkuuksilla ja tiedolla, mitä mulla oli, että mä vaan toteutan sitä, mitä siltä joukkueelta vaadittiin, niin se oli tavallaan se mun reitti siihen joukkueeseen, vaikka varmasti oli tietenkin myös nuorempia pelaajia ja fyysisesti ehkä parempia tietyllä lailla ja mitä ikinä, mutta että mä sovelluin siihen jengiin siinä roolissa, mikä mulle annettiin. Se valmentaja oli myös tosi hyvä kertoa, mitä ne roolit oli. Että nämä on näitä, aina arvostellaan paljon, aina arvostellaan tavallaan niitä valintoja, että onko tämä oikein. Mutta se dynamiikka ja kuka tekee siitä jengistä paremman, vaikka sä et itse olisi ehkä just se supertähti, mutta että sä voit antaa niin paljon muuta ja se on tosi tärkeää. Ja näitä täytyy myös tavallaan, että ehkä silloin nuorena valmentaja oli tosi vaikeakin uskoa siihen, että vaikka sä saatoit nähdä, että tämä pelaaja kun on kentällä, hän tekee tästä joukkueesta paremman, vaikka sä et ehkä sieltä vaikka tilastoissa sitä näe, niin oli vähän semmoinen pelko tavallaan luottaa siihen, että uskallaanko mä nyt pitää tätä pelaajaa kentällä, kun sieltä saattaa tulla ulkopuolelta, että no miksi tämä pelaa, toi on parempi, mutta se tuo siihen joukkueeseen jotain, se pelaaja, mitä sä tarvit, niin se semmoinen itseluottamus vaaditaan silloin myös siltä valmentajalta, että ottaa vähän niin kuin sitä kritiikkiä vastaan, tai antaa sen kritiikin olla, sekin on aina hyvä vaihtoehto, niin että nämä on asioita, mitä ei heti näy ulospäin, mutta että niihin täytyy kyllä niihin täytyy itse luottaa. Ja meidänkin liiganousukausi oli aika hurja. Me hävittiin jokaiselle jengille jossain vaiheessa kautta. Meillä oli erilaisia haasteita, meillä oli tosi nuoria pelaajia ja silti mulla oli koko ajan itsellä semmoinen, oli ihan 100% varma, että tästä tulee hyvä. Ja se näytti ihan katastrofilta. Puijos oli totuttu tavallaan koko ajan oleen siellä kärkikahinoissa ja sitä oli monta vuotta haettu sitä liiganousua, monta kertaa oltu lähellä. Ja se oli, lehdistö kysyi koko ajan, että no mitä nyt tehdään, miten tämä voi olla, että olette hävityt tämän pelin. Ja mä vaan olin 100% varma, mä myös sanoin lehdistölle, että no se on vähän kuin rahaa laittaisi pankkiin, kun nuoret pelaajat pelaa. Mitä se oli? Sehän valmisti heitä liigakarsintoihin, mutta se vaatii sitä, sun täytyy olla varma, että tämä on se oikea jengi. Sun täytyy rakentaa se jengi sille, että se toimii. Mutta sitten totta kai myös, että ne pelaajat tietää, että hei, tämä toimii. Tämä on se, ketä me ollaan. Ja tällä me voidaan menestyä. Mä kävin katsoa tuossa viime kaudella koripalloa. Yksi tuttu on valmennustiimissä siellä. Ja se oli
se oli vähän vanhempi pelaaja, joka kuitenkin sillä oli aika vähän peliaikaa, ei ehkä fyysisesti enää sit niin koripalloa pysty niin pitkiä peliaikoja. Ja sitten mä vaan näin, niin mitä se oli siinä penkillä se touhu, miten se niin nosti joka pelaajaa siellä. Ja sitten mä jutelin kaverin kanssa siitä, niin sanoin, että sitten, jos sä tulisit vielä niin treeneihin katsoa ja näet, miten se nostaa sitä treenin tasoa, niin se oli just niin hyvä esimerkki siitä, että siellä pelikentällä niin on vähän peliaikaa, mutta se, miten se vaihtoehtoja toimii, ja sitten vielä mitä suurin osa ei näe, että mitä siellä treenissä tapahtuu, niin se oli myös mulle semmoinen niin kiva kuulla. Ja tässä mä tietysti niin tämän, mitä sä kerrot tässä. Mutta mennään vielä sinne vaatimustasoon, mutta mulla on yksi tuohon joukkueeseen liittyen, että onko sulla ollut semmoista tilannetta valmentajana, että sä et ole itse päässyt valitsemaan sitä joukkuetta, ja sitten sun pitää toimia semmoisen joukkueen kanssa valmentajana, niin miltä se tuntuu, tai mitä tekijöitä siinä taas sitten? Vähemmän on niitä kokemuksia, mutta on jonkin verran. Ja siinä tilanteessa se on sitten tavallaan sitä, että vähän niin kuin aloitat sen palapelin rakentamista, että sä yrität tutustua siihen jengiin ja niihin. Että siinä ehkä sellaisissa tilanteissa koin, että oli vielä tosi tärkeää vielä paremmin oppia tuntea niitä pelaajia, että sä saat kaivettua niistä ne, että miten sä saat ne sitten toimii yhdessä. Että se vaatii niin kuin paljon sellaista ihmistuntemusta siinä vaiheessa, että sä saat sitten heidät jotenkin laitettua oikeisiin paikkoihin, roolitettua oikein ja myös sit tietysti niin kuin heille myytyä se sun ajatukset, että miten tämä toimii. Et se on erilaista, se oli tavallaan tosi mielenkiintoista, mutta ehkä ensimmäinen joukkue, mikä tuli tuosta sun kysymyksestä mieleen, niin oli semmoinen mä Jenkeissä valmensin samaan aikaan kuin siellä yliopistossa, niin myös high school-joukkuetta. Ja tietyllä lailla ehkä helpotti sitä tehtävää siinä, että vaikka se oli niin kuin tavallaan valmis joukkue, niin siellä joukkueessa oli ollut sellainen kulttuuri, että siinä oli pikkasen ollut sellaista, että valmentajalla on ollut niitä lempparipelaajia ja siellä oli vielä sitten ikävä kyllä vähän se ehkä näkyy semmoinen, että ihonvärinkin mukaan oli ollut erilaisia roolituksia, mitä ikinä, niin se tavallaan avasi mulle sen oven siihen, että kun mä oon vaan reilu, niin sä sait semmoisen luottamuksen heihin tosi nopeasti, vaan sen pohjalta, että kun ennen ei ollut se kohtelu ollut reilua, ja mä toin sen kulttuurin siihen, niin silloin sä sait tavallaan heille myytyä tosi paljon, koska he vaan janosi niin paljon sitä reilua kohtelua siinä, että sä sait ne pelaajat tavallaan jo sen perusteella niin kuin nostettua seuraavalle tasolle, ja sitten he halusi tehdä siitä joukkueen, koska niille annettiin mahdollisuus siihen niin kuin eri tapaan valmentaa ja siihen, että kaikki on samalla viivalla. Mutta kyllä siinä täytyy hokata tavallaan, ja siellä oli monta tyttöä, ketä sitten jännitti tosi paljon tietysti uusi valmentaja ja kaikkea. On niitä vähän ujompia, että sä löydät sieltä, että no millä sä saat heidät antaa itsestään jotain tälle jengille, ja millä sä saat ehkä sitten sen, mikä on ihanaa, että on niitä vähän räiskyvämpiä persoonia, mutta että sä teet sen sillä tavalla, että se pysyy positiivisena se heidän räiskyvä persoona. Sullahan ei ole kiva, jos sulla on 12 tai 14 samanlaista tyttöä, mutta että sä saat ne niin kuin toimiin yhdessä, niin erilaista haastetta, mutta täysin mahdollista totta kai. Mutta aina tietysti haluaisi myös pelillisesti jo miettiä sitä, että mikä toimii, että jos sulla on korkeimmalla tasolla, että jos sulla on hyvät keskarit, niin sulla on toivottavasti myös passari, joka osaa passata hyvin näille keskitorjujille ja kaikkea tämmöistä, mutta erilaista tietysti, mutta täysin mahdollista saada se toimii, mutta silloin se korostuu ehkä just se reilu ympäristö ja se semmoinen kaikkien mahdollisuus siinä kehittyä. Joo, tärkeitä asioita. Meillä padelissa varmaan tällä harrastajatasolla ainakin ja muuta, niin ei suurin osa tällaista niin harrastajajoukkueista tai ketkä kilpailee niin korkeammallakin tasolla, niin valmentaja ei ehkä niin suoraan valitse, vaan tulee jollakin tavalla ehkä lähimpään halliin tai muuten muodostuu, ja sitten ikään kuin tämmöinen joukkueen rakentaminen on vähän erityyppistä. Pidetään ihan pieni tauko ja sitten mennään tuonne vaatimustasoon. Yes. Tervetuloa takaisin. Tosi hienoa, mukavaa asiaa ollut ja tärkeää asiaa ollut tässä pohjalla, ja mennään meidän
viimeiseen aiheeseen, eli vaatimustasoa. Sitä ollaan tuossa sivuttukin. Jos me määritellään vähän se, että mitä se vaatimustaso tarkoittaa siinä valmentamisessa tai harjoittelussa, niin kerro oma kokemus ja tietämys siitä, että miten sä sen näet. Vaatimustaso on totta kai, se lähtee ehkä jo siitä, että mitä me koko porukka, mikä on meidän yhteinen tavoite. Se määrittää vähän sitä, että mihin se vaatimustaso ensinnäkin voidaan laittaa. Ja joskus siinä tarvitaan vähän enemmän ohjausta sen valmennuksen puolelta. Joskus se on hyvin selkeä, että mikä se on se meidän tavoite. Että siinä on toki eroa, että jos puijavolleessa oli se, että no me halutaan nousta liigaa, niin se on se meidän suurin tavoite. Sitä mietitään sitten paloina, että mitä se vaatii. Mutta tavallaan nyt eri juttu on, kun on tuolla HVA:n, eli Helsinki Volleyball Academy on nuorten pelaajien tällainen ponnahduslauta, niin silloin me mietitään eri tavalla. Meillä ei ole tavoite nousta liigaa, meillä on tavoite tehdä liigapelaajia, mutta se, että ollaan samalla sivulla totta kai on se, ja se, että mitä me voidaan vaatia, niin se lähtee ihan osallistumisesta, että meillä pitää olla se sitoutuminen siihen jengiin, se on jo vaatimustasoa, se miten me kommunikoidaan tämä, että mikä on tavalla sallittua ja mikä ei näiden poissaolojen ja tämmöisen kautta ne vaatimustasot on jo siellä olemassa ennen kuin lähdetään edes halliin asti. Semmoinen työmoraali siihen sen ympärillä tosi paljon, niin tämmöiset jutut on, mitä tehdään selväksi, että meidän vaatimustaso on se sama, että mä harrastajajoukkueen ja tavoitteellisen joukkueen ero on kuitenkin siinäkin jo, että valmentajana sä tulet vaatiin sitä, että sä olet sitoutunut jengiin ja se ei tarkoita sitä, että ollaan pois reissujen tai festareiden tai synttäreiden tai minkä ikinä takia pois sieltä lajitreeneistä tai peleistä, mutta sitten kun mennään sinne hallin puolelle, mikä on meidän vaatimustaso ihan jo siis asenteessa, yrittämisessä, niin sitä haetaan sieltä. Se tarvii totta kai myös konkreettisia tekoja ja siinä samalla pystyy niitä sanoa, mutta sitten itse tykkään myös tehdä niissä taidoissa, mitä pystyy määrittämään, että kun me tehdään joku asia, on se sitten lentopallossa näitä niin sanottuja freeballeja, että miten me niitä halutaan, mitkä määrittää sen, että mikä on, lasketaan freeballiksi, eli tämmöiseksi helpommaksi palloksi, mihin me halutaan ne, mikä on se laatu siinä, kun me passataan, on se sitten passarit tai muut pelaajat, mihin me halutaan se pallo, niin tämmöiset vaatimustasot, me pelaajat ymmärtää sen, että tämä on se meidän hyvä suoritus, ja mikään muu ei, siihen me aina tähdätään, se ei aina toteudu tietenkään, mutta sitä me haetaan, että niin paljon asioita, mitä pystyt tekemään, lentopallossa on tietysti paljon muuttuvia tekijöitä, mutta mitä me pystytään määrittelemään hyvin selkeästi, niin tehdään ne asiat selväksi, mutta totta kai myös se, mulla on ja tulee olemaan aina tiettyjä vaatimustasoja ihan peliin valmistautumisessa. Mä olen toiselta ammatiltani sairaanhoitaja, mä olen ollut myös psykiatrialla ja lastensuojelussa töistä, niin mulla on ehkä sitten tämmöisiä, tulee olemaan ikäviä juttuja, että koska se puhelin laitetaan pois ja ennen peliä ja tämmöisiä sääntöjä, mitä mä sitten koen, että vaikuttaa myös meidän valmistautumiseen ja siihen, että ollaanko me parhaimmillamme pelipäivinä. Mutta sitten ihan myös tämmöisiä, että mitä on hyvä joukkuekaverit, jos sitä tarvii vähän niin kuin määrittää, mutta sekin voi tulla siitä, että no sä olet vastuussa siitä, että miten sä kommunikoit, ootko sä ilmoittanut poissaolot tai mitä ikinä ne on, että tämmöiset jutut, se, että mitä sallitaan käytökseltä, voidaan joutua niitä käymään läpi, jos sulla on tietyn ikäisiä urheilijoita ja totta kai harjoitellaan myös tunnetaitoja ja tunnesäätelyä, mutta tavallaan se semmoinen, että meillä on tämmöiset standardit meidän joukkueessa, näistä me pidetään kiinni, koska tämä hyödyttää meitä kaikkia. Et mulle on niinku, se vaatimustaso ei ole sellainen, että se poissulkisi jotenkin sen, se ei ole, mun mielestä vaatiminen on välittämistä enemmänkin, se ei vie pois sitä, että jos mä vaadin sulta paljon,
niin se vaan, ja sanon tämän ihan ääneenkin, että jos mä sulta pyydän koko ajan vähän lisää ja susta tuntuu, että miksi toi aina mua vielä niin kuin yrittää, että just mä tein sen, mitä hän pyysi, ja nyt se taas vielä sanoo, että vähän vielä voit korjata, niin se tarkoittaa sitä, että mä näen sus jotain vielä enemmän. Joo, se on niin kuin luottamuksen osoitus myös sillä. Kyllä, joo, ja yleensähän se on kuitenkin niin, että me nähdään näissä urheilijoissa enemmän, mitä he itse näkee tosi usein, varsinkin tyttöpuolella, sanoisin naispuolella, että mä vaadin, koska mä näen sussa potentiaalia, että se ei ole mitään pahaa, vaan päinvastoin. Että mun mielestä turvallisuus ja tämmöinen ei ole mitenkään korkean vaatimustason vastakohta, että se on niin kuin yksi edellytyksistä siihen. Eli tuolla on periaatteessa niitä niin sosiaaliseen ja siihen joukkuekulttuuriin ja siihen puoleen liittyviä vaatimuksia, ja sitten se oli tällaisia taidollisia vaatimuksia, tietysti niin käytöstapoja ja tämän tyyppisiä, mitä vaaditaan, ja sitten onko teillä joukkueessa esimerkiksi jotain niin sitten fyysisiä mittareita vaikka, että mä oon kuullut kuitenkin, että joissakin pitää olla vaikka jossakin ammattilaisjoukkueessa, pitää Cooperin juosta tiettyä tai mitä ikinä, mutta onko jotain fyysisiä vaatimusta, mitä vaaditaan, että pitäisi kauden aikana kehittyä, tai onko joku taso, mihin pitää vaikka päästä? Meillä me testataan kyllä nuoria, varsinkin kun ollaan urheilijoita ja liiton alaista toimintaa, totta kai me testataan. Ei ole vaatimustasoa siinä mielessä mitään, että sun pitäisi tehdä joku vaikka just tämmöinen PEEP-testi tai Cooperi tai joku jossain tietty niin kuin tavoite täyttyä, mutta sitten on niitä yksilöllisiä tavoitteita ja että kun on kyseessä nuoria, että mennään tavallaan eteenpäin, että siinä sitten tulee totta kai myös meidän fysiikkavalmentajalla tosi iso rooli, tärkeä rooli siinä, että nähdään sitä kehitystä, mutta että nämä on tosi yksilöllisiä, ne käydään läpi myös yksilöllisesti tällaiset jutut, että on niin, ja lentopallossakin, kun mullakin on siellä sellaista 90-senttinen on pisin tyttö ja sitten pienimmät jotain 160 jotain, että tavallaan sulla on niin paljon eroja myös siinä fysiikassa, että ne on niin kuin tosi tärkeä erotella sitten, että mitä haetaan, plus että heillä on täysin erilaiset pelipaikat, että jos sä oot libero, joka vaan puolustaa ja nostaa, tekee tämmöistä työtä versus sitten nämä hyppäävät pelaajat, niin mutta totta kai se, että me käytetään niin kuin erilaisia testejä ja juttuja, että me pysytään kartalla siitä, että miten niin kuin homma etenee, mutta sitten käydään yksilöllisesti läpi niitä omia tavoitteita. No tämä on mun mielestä hyvä pohja sille, että nyt kun vaaditaan, ja tuli tuossa esillekin, että se on niin kuin, ei poissulje turvallisuutta tai muuta, niin ehkä se kysymys, että mitä se paljon vaatiminen on ja miten sitä tehdään ja miten samalla voidaan rakentaa sitä turvallisuutta ja turvallista ympäristöä. Että sitä ollaan niin sivuttu jo, että sallitaan virheitä ynnä muita, mutta mitä kaikkea se on. Se ei ole aina niin helppo yhtälö, ja sä aikaisemmin puhuitkin sun kokemuksista myös vähän ja siitä, että se voi mennä myös niin väärään suuntaan. No joo, mun mielestä turvallisuus ehdottomasti syntyy niistä teoista, ei siitä, että sanotaan. Jos se valmentaja vaan sanoo, että nyt meillä on turvallinen ympäristö. Et mun mielestä tällä hetkellä aika paljonkin puhutaan just tästä psykologisesta turvallisuudesta ja on tilanteita, että varmasti myös valmentaja saattaa uskoa, että kyllä mä oon tehnyt tästä turvallisen ympäristön. Kyllä mä kysyn heiltä, että mitä heille kuuluu ja onko heillä kaikki hyvin. Ja kyllä mä oon sanonut, että saa sanoa, jos on jotain mielen päällä, mutta sitten saattaa olla sen jengin pelaaja, joka kokee sen tai tulee kertoon siitä myöhemmin, että joo, ne sanottiin, mutta tuntuu, että niitä ei tarkoiteta. Ja jos mä yritin jotain sanoa, niin se reaktio ei ole hyvä tai turvallinen nimenomaan. Et kyllähän ne pelaajat tarkkailee sitä, että mitä silloin tapahtuu, jos mä vaikka teen sen virheen. Mitä tapahtuu, jos mä olen eri mieltä. Mitä tapahtuu, jos mä kysyn miksi. Tai sitten, että miten se valmentaja kohtelee mua, jos mulla on huono peli. Tai mitä, jos mä en pääse kentälle, niin ja onko valmentaja samanlainen mua kohtaan voiton tai häviön jälkeen.
Niin kaikki tämmöiset, he on hyvin kartalla tästä ja he todella paljon pohdiskelee näitä, niillä on aina ne semmoiset hoksottimet siihen, että kyllä se, mä koen, että se luottamus, niin kun, se ei synny siitä, että mitä se valmentaja sanoo olevansa, vaan siitä, että mitä urheilija näkee valmentaja niin kuin tekevän. Ja se täytyy tehdä uudestaan ja uudestaan. Et se on se, mihin he luottaa paljon enemmän kuin niihin sanoihin. Ja on tosi tärkeää myös pystyä niin kuin katsoa itseä valmentajana peiliin, että hei, miten mä nyt sitten reagoin, teikö mä nyt sitä, mitä mä sanoin. Että jos se pelaaja tuli sanoon, että hei, mun mielestä tämä tuntuu tältä, tai se pelaaja kysyy, että hei, miksi me tehdään näin, ja jos sä reagoitkin siihen, että sä niin kuin hermostut tai koet, että sua kyseenalaistetaan, niin onko se silloin turvallinen ympäristö? Et silloin se on aika vaikea sun sanoa, että no mähän on sanonut, että täällä on kaikki hyviä, saa kysyä, mutta jos se reaktio osoittaa ihan muuta, niin että pelaajathan on todella nuoretkin, niin ne on todella fiksuja näissä asioissa. Joo, ja ne tunteet tulee sieltä kuitenkin, tai ne aistii, ja vaikka itse ei vielä kaikkea tiedosta, niin jostakin se tunne syntyy, ja toi Kyllä. edellisessä podcastissa oli esimerkki, minkä taisi Jussi kertoa, että siellä salibändissä joku pelaaja missaa jonkun avopaikan, niin valmentaja penkillä heti laittaa, niin ottaa vihkon esille ja rupeaa kirjoittamaan, ja sitten että miltä siitä pelaaja tuntuu, että joutuuko hän penkille seuraavasti vai muuta, että synnyttääkö se vaikka minkälaisia tuntemuksia, ja se on niin yksi esimerkki tästä, että tunteeko se pelaaja turvalliseksi sen hetken, eli valmentaja niin sitä kehon kieltä myös miettiä, miten reagoi, ei pelkästään niin sitä. Onko sulla jotain esimerkkejä myös tällaisesta, miten, tai sulla on omaa kokemusta valmentajana, missä sä oot pystynyt synnyttämään tällaista turvallista ilmapiiriä? No on varmasti tosi tärkeä. Itsellä ehkä näihin asioihin auttaa tosi paljon, että mitä mä oon tehnyt tavallaan toisessa työssä, että jos mä oon ollut psykiatrisella tosi vaativassa paikassa töissä, mä oon ollut lastensuojelussa töissä, ja siellä kehonkieli puhuu paljon enemmän kuin sanat, että sä oot hyvin joutunut tosi paljon miettimään, että mitä sä kehollasi mitä viestiä sä annat sille, koska siellä se tilanne kärjistyy tosi nopeasti ihan eri tavalla, ja sä et ehkä saa samanlaista kontaktia niillä sanoilla, kun sä saisit sit sillä kehonkielellä, että itse on tavallaan päässyt harjoittelemaan sitä tosi paljon enemmän, mutta et mä niin kun tiedostan ehkä paremmin itsessäni niitä asioita kuin joku muu, koska mulla on siihen erilainen tausta, mutta kyllä mä huomaan myös usein näitä tilanteita, että lentopallossa vaikka, sit kun toi oli hyvä tilanne, mitä nostit salibändistä, että jostain avoimesta paikasta vedät ohi, että lentopallossa on myös tavallaan semmoisia tilanteita, että missä sun pitäisi aina 100% tehdä joku, että siellä on vaikka semmoinen vastapallo, että sen pääsee joku lyömään sieltä, että se pitäisi aina olla suora piste, ja jos siinä mokataan, niin kyllä se tulee äkkiä se katse sinne penkille, että mitä nyt tapahtuu, että sun täytyy tosi hyvin nimenomaan sillä keholla viedä sitä viestiä, että hei, kaikki on hyvin. Mutta myös treeneissäkin se nousee välillä ja saattaa olla sellaisia tilanteita, että mistä vähän jo sanoinkin, että jos joku reagoi tosi vahvasti kehollisesti, että miten sä ottaudut siihen ja mikä se sun olemus on. Ja sitten sieltä saattaa noustakin just, että no okei, tämä on se paikka, missä mun pitäisi aina onnistua. Pitäisi olla se helppo juttu, mutta sitten mä kysyn vaikka, että no onko sitä treenattu? No ei, että vaikka se on se helpoin, vaikka se vastapallo, mutta sitä ei koskaan treenata, että onko se itseluottamustaso, mitä se on, että sieltä saattaa löytyä tämmöisiä, mutta jos sä et anna siihen mahdollisuutta heidän sitä sanottaa jo olemuksella, niin sitten saattaa tulla aika isokin sellainen mörkö siihen tilanteeseen. Mutta mä myös koen, että valmentajana, että yksi vaikeimmista peleistä, mitä mä oon itse joskus valmentanut, vaikka se oli siis, me pelattiin tällä liiganousukaudella joku playeripeleistä tosi hyvää joukkuetta vastaan, me pelattiin ihan älyttömän hyvin. Se oli, mä olin niin ylpeä siitä jengistä, mä olin ihan fiiliksissä, että vitsi me pelataan hyvin, mutta että vastustaja oli myös todella kova, tosi kovatasoinen peli pitkiä palloralleja, niin se, että mä pystyin siinä, mun oli pakko pysyä rauhallisena. Olisi ollut mahtavaa vaan itsekin siellä tuulettaa ja olla vaan siinä menossa mukana. Totta kai sä myös teet sitä, mutta sulla oli pakko olla se, että jos otetaan aika lisää, että hyvä, tehdään hyviä juttuja, muistetaan
se fokus, mitä ikinä ne asiat oli, mitä oli sovittu. Että tavallaan toikin, että sun pitää huomata itsestä se, että myös siinä niin kuin hyvässä tilanteessa, että jos se lähteekin, että menee vähän ylikierroksille ja valmentaja lähtee siihen mukaan, että sun täytyy kuitenkin pitää ne langat käsissä niin hyvässä kuin pahassa, että sun täytyy myös pitää se semmoinen, kaikki me tehdään tätä tietenkin persoonalla, mutta tietyllä lailla, että mulla piti olla se rooli, että mä en voinut vaan antaa sen tunteen viedä, vaan mun piti olla se, joka muistutti, että hei, tehdään tosi hyvin menee, mutta muistakaa esimerkiksi, että oliko siellä nyt sitten tämä hyvä pelaaja, muistetaan missä hän on, muistaan koko ajan seurata, että me ollaan siellä hyvin torjumassa, mitä ikinä se on, että tällaisiakin asioita, että se voi olla myös se toinen ääripää, että sä et voi aina vaan elää siinä hetkessä, että sulla täytyy olla semmoiset hoksottimet aina siihen, että miten sä käyttäydyt, vaikka olisi noin niin sanottu niin kuin kiva tilannekin, mutta samalla lailla sitten nämä pelottavat totta kai myös, että jos niillä on stressitasot, millaisia ne on, joskus mä saatan ihan suunnitellusti, ei sillä, että mä reagoin tunteella, mutta että mä saatan käyttää vähän sellaista enemmän äänen korottamista ja semmoista vähän puhuttelua, ja se on täysin tietoista, että mä nyt herättelen sitä joukkuetta, silloin sitä tarvii onneksi aika harvoin käyttää, mutta että tavallaan, että sulla pitää olla omat tunteet aina hallussa koko ajan, koska sä olet se päävalmentaja. Joo, eli vaatii tunnesäätelyä valmentajalta, ja se mun mielestä se asian tekee monimutkaiseksi, että sä oot samaan aikaan aito, mutta kuitenkin sä kontrolloit tiettyjä juttuja ja olet, että milloin sä saat niin elää siinä mukana enemmän ja milloin vähemmän. Ja sitten siitä se ei saisi olla sellaista robottimaista toimintaa. Että sehän on hirveän niin kaksijakosta. On. Valmentajat pitää harjoitella, mutta tässä ehkä sellainen viesti kuitenkin niin valmentajille esimerkiksi, että se niin tietoinen siitä omasta toiminnasta on varmaan se ensimmäinen aste, että sä ehkä ymmärrät, miltä sä näytät ulospäin tai mitä ne sun reaktiot on tai miltä se sun puhe kuulostaa, ei pelkästään sanat. Ja itse olen ainakin harjoitusympäristössä niin myös opetellut tietyllä tavalla puhumaan tai kysymään ehkä, ja se on varmaan niin jatkuvaa harjoittelua, että ne sanat vaikuttaa meihin tosi paljon, mutta se kehon kieli vaikuttaa tosi paljon. Kyllä. Sehän ei ole helppo, siis saahan valmentajatkin tehdä virheitä, ja valmentajat sallii se virheitä, että sehän on niin turvallista ympäristöä sekin. Mikä sitten, jos ajatellaan, että se tuossa on niin valmentajaosuutta, mutta varmaan sitä turvallista ympäristöä ja vaatimustasoa yhtä aikaa rakennetaan pelaajien kanssa, niin nyt siellä oli tietysti vaatimuksia pelaajilta muitakin, mutta entäs tähän turvallisuuteen liittyen, niin miten pelaajat voi auttaa toisiaan siinä turvallisen ympäristön rakentamisessa? No heille pitää mun mielestä ensinnäkin antaa tavallaan sellainen mahdollisuus siihen, että meidän pitää luoda niitä tilanteita myös sen hallin ulkopuolella, missä me pystytään tutustumaan tavallaan toisiimme pikkusen enemmän. Että kyllä mä koen, että tämmöiset on tärkeitä. Tämä on ehkä näitä, mä vähän vitsailenkin jo sanonut, että mä oon vähän tämmöinen psykhoitaja, kukkahattutäti tavallaan, mutta kyllä mä uskon tosi vahvasti niihin, että tämä on nyt ehkä hyvä esimerkki, tämä mun liiganousukauden joukkue, että me tehtiin erilaisia niin kuin, tehtäviäkin, olen käyttänyt jopa jotain tämmöisiä kortteja, missä on jonkinlaisia kuvauksia, semmoisia voimakortteja tai mitä ikinä, että ollaan puhuttu siitä, että on joutunut pelaaja miettimään, että no miten sä vaikka kuvailet itsesi versus sit, miten toiset kuvailee sua ja miten ne näkee sut ja mitä sun vaikka vahvuudet on ja mitä sä koet itse, että mitä on sulle vaikeaa, että mitä ikinä se on, että tavallaan, että kun pystytään ymmärtämään toisiamme siellä paremmin, niin että kyllähän melkein aina jokainen joukkuekaveri haluaa sulle sitä parasta, koska te olette siinä jengissä, joka haluaa samoja asioita. Mutta sun täytyy saada heille myös semmoinen, luotua niitä tilanteita, missä he pystyvät vähän hokaan, että mikä on se, että miten mä pystyn vaikka kaveria auttamaan. Ja että sä pystyt itse myös antamaan itsestä vähän sen jotain ja ehkä näyttää sitä semmoista epävarmuuspuolta, että mitä se on. Ja sitten se voi olla tosi voimaannuttavaa myös se, että sä kuulet, että miten toiset näkee sut ja mitä ne sun vahvuudet on. Nehän voi olla ihan eri asioita, mitä sä itse koet itsessäsi. Ei niistä voi tulla aika isojakin havaintoja siihen. Eihän tässä ole mitään, ikävä kyllä mitään helppoa tietä siihen, että siitä joukkueesta tulee yhtenäinen. Mutta
siihenhän me aina niin kuin toivotaan, että me saadaan se ympäristö, ja sehän on se kaikista hienointa sitten, että sä näet sen, että ne eri persoonat uskaltaa olla omia itseään, että kyllähän se on se merkki, että se turvallinen ympäristö oikeasti on siellä, jos sä näet, että he uskaltaa olla sellaisia kuin he on. Ja se, mitä siellä tapahtuu jengin sisällä, niin siinä on, että kyllä mä sit yritän myös hyödyntää sitä, että yleensä just nämä kapteenit, että mulla on yleensä 3 kapteenia, että käytän heitä myös semmoisina, että heidän ei tietenkään heillä on myös luottamukselliset suhteet joukkueen kavereihin, mutta että jos siellä nousee jotain, varsinkin jos on jotain huolia, että he pystyvät sitä vaikka sanomatta vaikka, niin kuin, että jos on joku pelaaja tai että niitä ei tarvitse välttämättä sanoa nimiä, mutta että he on niitä, jotka voi tuoda mulle sitä tietoa, tuoda sitä palautetta, että mikä nyt hiertää tai mikä nyt ei tunnu hyvältä. Että kyllä mä uskon tosi vahvasti siihen, että mitä paremmin se jengi tuntee myös toisiaan, niin sieltä jää pois semmoiset väärin ymmärretyistä tilanteista sellaisia isoja reaktioita, mitä saattaa tulla, ja semmoisia turhautumisia tai tunteen purkauksia, että me ymmärretään vähän paremmin, että miksi vaikka toinen tekee tollaisia juttuja. Et kyllä on niinku, jos on käyty hyviä keskusteluja näistä asioista tai että mikä voi vaikka jollekin tuntua pahalta, niin me annetaan semmoisia työkaluja heille myös ymmärtää toisiaan paremmin. Ja nehän on asioita, mitä me ei pystytä niin kuin valmentajina niin hyvin olemaan siellä joukkueen sisällä, että mitä paremmin se tulee sieltä heistä itsestä, niin se auttaa kyllä todella paljon siihen. Eli mä voisin ajatella sellainen, että ihminen varmaan, tai käsittäisin niin, että ihminen luonnostaan vähän niin kuin vierasta pelkää. Tai pelko on voimakas sana, mutta kyllähän se, kun me opitaan tuntemaan toisemme, niin se synnyttää niin kuin turvallisuutta, ja se, että päästään sille asteelle jossakin joukkueessa tai muussa, että me uskalletaan olla sitä, mitä me ollaan, niin se varmasti luo lähtökohtaisesti sitä turvallisuutta, ja sitten siellä varmasti niin kuin kaikkien erilaisuus huomioidaan ja ymmärretään, ja virheetkin sallitaan. Ja mä noiden kapteenien rooleista on jostakin lukenut semmoista tutkimusta, että esimerkiksi henkisen kapteenin, mikä ei ole välttämättä aina edes nimetty, voisi olla joskus nimettykin, mutta henkinen kapteeni voi olla joku muukin vielä, niin, se, niin kuin pelitilanteissa monesti sen puhe tai sana voi niin kuin painaa enemmän kuin valmentajan. Joo, ostan ton ihan täysin, kyllä. Siellä on, ja nimetty kapteenikin, niin silläkin on jonkun tutkimuksen mukaan vielä isompi merkitys kuin valmentajalle, eli valmentaja tulee siinä tilanteessa niin kuin 3. ja sitten harjoitustilanteessa se voi tietysti olla niin kuin erilaista, mutta tästähän puhuttiin, että ne tietyt pelaajat vaikuttaa siellä tosi positiivisesti, ja se valmentaja on kuitenkin tietyllä tavalla myös valtasuhteessa siihen, niin mun mielestä jo, mitä sä kerroit niin joukkueen keskinäisestä kommunikoinnista tai siitä, miten ne oppii tuntemaan, niin mäkin kyllä niin ostan sen täysin, jos mä ajattelen omaa ympäristöä, ja sitten vaikka jos mä ajattelen valmentajana itseäni, missä mä ruen uusia pelaajia valmentamaan, ja sitten kun mennään kausi tai pidemmälle, ja niitä oppii tunteen, niin kyllä mä mun mielestä myös valmentajana pystyn avautumaan silloin niin enemmän, vaikka mä pyrin näyttämään tietysti myös esimerkkiä ja muuta, mutta se helpottaa myös niin valmentajaa. Joo, ehdottomasti, ja kyllä mä uskon, että näiden vuosien aikana, että alkuun kun aloitat valmennuksen itsellä ainakin, ja mitä on varmasti nähnyt monella muullakin, että ensin susta tuntuu, että sun täytyy jotenkin näyttäytyä jotenkin tosi virheettömänä ja aina olla niin kuin tavallaan kaikki niin hyvin homma hallussa, ja sitten siitä tulee vähän semmoista kovapäisyyttäkin, että no ei kun mä oon varma, että asia toimii näin, koska mä oon ensin näin ajatellut, että se on se, millä usein valmentajat tavallaan lähtee siihen hommaan, ja sitten vuosien aikana sä nöyristyt aika paljon, ja nyt kaikkien vuosien jälkeen mä oon niin satavarma, että se semmoinen itsensä, myös se semmoinen salliminen niille virheille ja kaikki se, että sä sallit oman persoonan tulla sieltä, mitä ikinä sulla on. Mä oon ollut aika avoin myös ihan julkisestikin asioista, mitä on mun elämässä tapahtunut, ja mulla on keskittymishäiriö ja mitä kaikkea, että mä puhun näistä tosi avoimesti, että se on niin kuin, se on aika tärkeäkin viesti, ja varsinkin nyt, kun mulla on nuoria pelaajia, mä tykkään tosi paljon olla niiden nuorten kanssa, mutta mitä enemmän sä puhut näistä asioista, että nyt mä niin kuin tajun sen
kaikkien vuosien jälkeen, että nämä mun keskittymishäiriöt, nämä mun asiat, jopa niin kuin traumaattiset asiat, mitä mulle on tapahtunut, mistä mä olen vähän avautunutkin, niin nämä tekee musta semmoisen lähestyttävämmän, ja se myös näyttää näille nuorille, että mun haasteista riippumatta mä olen pelannut menestyksekkään uran. Mä olen naisvalmentaja niin kuin tällä tasolla ja on tehnyt tiettyjä asioita, että sehän tekee musta paljon paremman esikuvan kuin se, että mä yritän esittää, että mulla on kaikki tosi hyvin aina ja kaikki niin kuin hallussa ja mä olen virheetön, että eihän se anna meille minkäänlaista realistista kuvaa. Mutta kyllä se on ottanut aikaa tavallaan työstää sitä ja se vaatii totta kai sitä, että sä olet sinut itsesi kanssa myös ja että uskallat sanoa tiettyjä asioita ääneen ja se ei ole mikään helppo tie, mutta nämä vuodet on kyllä opettanut siihen ja olen täysin vakuuttunut, että se on se parempi tapa valmentaa. Joo, tosi merkityksellinen asia, että ei olla täydellisiä ja se on niin kuin, mun mielestä nimenomaan hyvä esimerkin näyttämistä myös pelaajille ja ei valmentajatkaan odota täydellisyyttä pelaajilta, eikä sitä tarvitse esittää, että sieltä tulee mehän halutaan myös niitä virheitä Kyllä, kyllä. mikä täsmää tämän kanssa. Mä kysyn tähän loppuun vielä semmoisen, että jos puhutaan pelaajille, niin mitä sä valmentajana, mitkä olisi niinku semmoisia asioita tai 1 tai 2 tärkeintä asiaa, että mitä sä toivot pelaajalta, eli tässä nyt itsekin niinku mielenkiintoilla kuuntelen, että mitä valmentaja odottaa pelaajilta, kun me vaikka harjoitellaan, ihan harjoituksissa, valmennuksessa, niin mitkä on sellaisia asioita? Mulle on tärkeää se tavallaan se sitoutuminen ja se on ihan siis sitä päivittäistäkin, että kun me tullaan sinne hallille, että se on se 2 tuntia, 1,5–2 tuntia yleensä, joskus vähän enemmän, että silloin mä saan susta tavallaan sen kaiken, että se jätetään ne muut asiat. Mun mielestä on myös niin kuin tosi ihana mahdollisuus jättää kaikki arki pois mielestä, on se sitten koulua tai töitä tai mitä ikinä on elämässä menossa. Että mä haluan vaan sitä panosta, vaikka se olisi välillä, että on parempi päivä tai huonompi, mutta se, että mä vaan näen, että sä annat itsestäsi sen 2 tunnin ajan sitä täyttä, mitä sulla sillä hetkellä on. Aina se ei edes välttämättä ole, että vireystila on paras, mutta se, että mitä sä pystyt antamaan, niin se on se, mitä mä aina tavallaan vaadin ja toivon. Ja sitten sitä panosta siihen myös ympäristön, että otat sen huomioon, että sä otat ne joukkuekaverit siihen sun juttuun mukaan. Se tietty käytös siinä, että aina ei tarvi olla se tsemppari tai muuta, mutta et myöskään, että sä et niin sanotusti vahingoita sitä joukkueympäristöä, että sä et tule sinne kiukuttelemaan vaan siksi, koska on vaan paha päivä, vaan että jos on jotain huonosti, niin nämä asiat käydään läpi, mutta että sä annat sun parhaas. Ja se asenne siihen treenaamiseen, että nyt mä oon tämän 2 tuntia tässä ja mä teen, mitä mä pystyn tässä näissä olosuhteissa. Että se on mulla sellainen, että mun mielestä se asenne on heittämällä tärkeämpää kuin se, että mitkä sun lahjakkuudet on. Ja jos sä tuut joka päivä sillä asenteella, että nyt mä teen niin hyvin kuin pystyn tämän 2 tuntia, niin se 100 varmasti myös kehityt siinä. Niin kyllä se on se, mitä mä toivon ihan joka päivä. Ja se, mikä mulle merkitsee tosi paljon, on se asenne ja se sitoutuminen siihen jengiin, siihen mitä me tehdään, mitä teiltä niin kuin tavallaan, mitä se joukkueelta odotetaan. Niin silloin sä pystyt antaa heille myös itsestäsi tosi paljon. Että kyllä se latistaa sen valmentajankin tunnelmaa aika paljon, jos se pelaaja katselee seinille tai juttelee kaverille tai keskittyminen jossain ihan muualla. Niin sä haluat myös valmentajana, jos sä pystyt antaa itsestäsi tosi paljon enemmän, jos sulla on vastaanottava pelaaja, jolla on se halu tehdä sitä hyvin. Mutta sitten mä aina toivon, että meillä on myös vaatimustaso on kova, mutta se, että siellä on myös tehdään sitä silleen, että meillä on kivaa. Se tarkoittaa sitä, että pystyt ottaa niin kuin just pelikaverit, käyt vähän heittää läpyjä ja heitetään vähän hyvää tai huonoa läppää siellä, mitä ikinä se on, mutta että me eletään siinä hetkessä. 2 tuntia me ollaan siinä meidän kuplassa, niin silloin voi tehdä
aika isoja juttuja. Että tavallaan se itsekkyys täytyisi jättää sinne hallin ulkopuolelle. Tosi vakuuttava loppupuheenvuoro tähän näin. Me voidaan lopettaa tämä jakso. Joo, ja sehän on mitä kaikki pystyy tekemään. Ihan jokainen urheilija. Se ei vaadi mitään taitoja, sitä pystyy kaikki tekemään. Joo, ja se on niin tärkeää. Siellä ei ole sellaisia taidollisia vaatimuksia, vaan se on nämä käyttäytyminen ja hauskanpito, niin ne on niin tosi tärkeitä asioita. Hei, siis kiitos Elina sulle vierailusta. Oli tosi mukava jutella ja kuulla sun tietämystä ja osaamista niin sun urheilulasta, mutta tuosta valmentamisestakin ja pelaajillekin tässä vielä niin viestiä, että miten sillä harjoituksessa kannattaa olla. Oli tosi kiva saada sut vieraaksi ja toivottavasti päästään juttelemaan ja sparraamaan uudestaankin. Kiitos paljon. Kiva, että haastat mua vähän miettimään näitä omia juttuja eri tavalla. Kiitos paljon. Oli oikein kiva kokemus. Kiitos Elinalle vielä tosi paljon ja käykää seuraamassa naisten lentopallojoukkueen Kuuma Insta-sivuja ja voitte sieltä kautta seurata, miten joukkue ja Elina pärjää tällä kaudella. Moi moi!